Toi on yksi asia, jota mietin tosi paljon just esimerkiksi liittyen näihin, että on asia, josta mä en haluan puhua, mutta tämä ei ole vielä nyt oikea hetki tai jotain. Niin mä koen, ja mä oon miettinyt tätä tosi paljon viime aikoina, että meidän sisälle on koodattu semmoinen luulo, että asioilla on deadlineit, mm. vaikka tosi usein niille ei ole liittyen varsinkin just emotioihin, parisuhteeseen mm. ja kaikkiin tällaisia, että asioille kyllä tulee sitten se oikea tapa puhua. Ja monesti, jos sä tiedät, että on väärä hetki ottaa asia puheeksi, niin se voi olla vaan tuhoisampaa, vaikka mm. sä kuinka puhuisit hyvästä paikasta, mutta se hetki on vaan väärä. Tervetuloa Jävät tunteet podcastin jaksoon numero 39. Mm, Miro Olsuni studiossa, sitten meillä on Guzman. Ja Nasi. Ja sitten meillä on mm, Suomi-podcastauksen yksi vuohja, pioneeri, Karle Hurti. Tervetuloa studioon. Uh. Mä mm. on pakko lukea, mä oon kirjoittanut tänne, mitä mun mielestä Karle Hurtik on. Okei, okay, mä kuuntelen jännityksellä. poliitikko, filosofi, ammattilainen, amatööri, herkkä, viisas, asioiden ja kokonaisuuksien taitava yhdistelijä. Vasemman laidan kulkija, joka haluaa ymmärtää sekä nähdä koko kentän. On suko? Joo, siis kuvas tosi hyvin. <tos> <tos> podcast, <tos> mä haastan, kun mä teen YouTubeen, niin sit se ei ole enää podcast. Kun, siinä on, mm, kun te ne? teette näin, mm. niin kun podcast oli alun perin se on internetissä oleva äänitiedosto. Mm. Ja sitten tämä on next level. Mm -hmm. mm. Mm. Ja sitten. Se, että okei, okay, me mennään myöhemmin tarkemmin ja enemmän ehkä mahdollisesti mm. politiikka-asioihin, mutta se, että kun sä mainitsit vasemman laidan siinä, niin joo, kyllä, vasemmisto on puolueista se, joka tietyllä tavalla bondaa eniten, mutta mä en itse halua ajatella, että mä oon vasemman laidalla, koska mä haaveilen maailmasta, jossa ei tarvis valita jengiä, jossa sä pelaat silloin, kun keskustellaan yhteisistä asioista. Mm. Niin mun mielestä tietyllä tavalla mikään puolue ei ole oikeastaan toistaan parempi. Ja sit mä en tiedä, Johtuuko se, että mä ajattelen, että mä oon jossain määrin vasemmistolainen, johtuuko se vaan siitä maailmasta, mikä meille tarjotaan? Niin varmaan, mutta mä näen mm. silleen, että sä pelaat vasenta linkkiä vaikka, joo. mutta sulla on keskusteluyhteys mm. auki, yhteiskuntaa tosi moneen eri paikkaan. Joo, ja vasenlaita kyllä tarkoittaa muutakin kuin politiikkaa. Se on yleisesti mm. vähän semmoinen, niin kuin ehkä nyriähtänä, ja vähän eri puolelta katsomisen maailman niin joo, kyllä mä sillä tavalla kyllä haluan taitava mm. pelaaja oman tiensä kulkija. Ja, mutta et sä ota podcasta ja niin ylpeyttä, koska kyllä mä näen sut myös siinä. Joo, kyllä mä ajattelen, että podcast, silloin kun mä aloitin tekemään podcasteja, se on ollut 2014 ehkä, jopa 2013, niin Suomessa ei kyllä montaa ollut, jotka puhuu itsestään sillä nimellä, tai teki sillä nimellä asioita, että kyllä se oli ihan silleen pioneerihommaa. Mä vaan ajattelen, sitten 2015-2016 mä tein telkkariin, mä tein tv 2 sitä semmoista Karlen maailmaa, mm niin sen jälkeen, kun se loppui, niin mä haaveilin, että mä haluaisin olla eka YouTubessa, joka tekee monikamerakeskusteluohjelmaa. Mä en ole ihan varmaan kerkesin, mä siihen aaltoon, joku saattoi ehkä aloittaa Suomessa aikaisemmin, mutta se on silti mun mielestä, se on niin kuin joissain määrin mun, jos sä kuuntelet se audiotiedosto, niin sehän löytyy kaikista podcast-palveluista, että kyllä se niin kuin menee podcastista, mm -hmm. mutta mulle se on, itelle se on niin kuin steppi seuraavaan suuntaan, kun siinä on kamerat ja se tallennetaan ja muuta, niin se menee niin kuin vähän talkshown suuntaan. Mm, tai kes, niin niin, ja sitten mm. mä itse dikkaan kattoa, kattoa, kun ihmiset keskustelee. Et jos mä kuuntelen podcastia, niin mä aina katson sen YouTubesta, että mä katon sen niin kuin... Äh, mä katsoisin TV-ohjelmaa, että mä katon alusta loppuun. Jos mä menen hakeen keittiöstä vettä, mä laitan paussille. Mm. Että mä katson mm. sitä kuin TV-ohjelmaa, mä katson ihmisten kasvoja, bla bla bla. Niin silleen se, mä ajattelen, että tekin teette jo jotain vähän muuta kuin podcastia. Mm. Mm. Mutta sä oot periaatteessa kuitenkin ensimmäisten joukossa. Jotka on sitä Suomessa tehneet. Joo, varmaan siis ensimmäisen viiden joukossa, mä ne. Ne. Mut <köh> joka tapauksessa moni taituri. Ja tervetuloa tänne, Kaarle. Tota, sä oot sanonut, että sä et ole samalla asialla kuin muut. Niin millä asialla sä oot? Mä mietin tuota, kun sä laitoit niitä kysymyksiä eteenpäin, että siihen on niinku periaatteessa kaksi vastausta. Tai mä jäin miettimään sitä, että, hmm, että jos on irrottaa poliittisesta kontekstista, niin voiko mä sitten sanoa, että mä en ole täällä samalla asialla kuin muut. Mutta mä vastaan ensin siihen poliittiseen kontekstiin, joskus, kun se on helpompi. Kun mä osallistun eduskuntavaaleihin, niin mun ensisijainen tehtävä ei ole pärjätä politiikassa. Mun ensisijainen tehtävä on kiinnittää huomiota siihen tapaan ja niihin järjestelmiin, jolla me politiikkaa tehdään. Ja mä ajattelen, että se erottaa <coughs> mut niin kuin jo lähtökohtaisesti isosta osasta eduskuntavaaliehdokkaita. Ja sitten se, että mä en oo kiinnostunut mun puolueen menestyksestä, mä en oo kiinnostunut mun henkilökohtaisesta menestyksestä. Mä periaatteessa osallistun politiikkaan siksi... Että mä voisin jatkossa, joskus tulevaisuudessa, bla bla bla, milloin ikinä jossain utopiassa, mä voisin osallistua yhteiskuntaan ilman, että mun tarvis tehdä sitä henkilönä. Tai mun tarvis myydä itteeni. Mä just mietin tässä toissa iltana, että jos me mietitään meidän poliittista järjestelmää, yhteiskunnallista järjestelmää, päätöksentekoa, uusia ideoita, mitä siihen tulee, keskustelun avauksia, niin me suljetaan lähes kokonaan introvertit pois meidän keskustelusta. Jos mm. sä kelaat osallistumista eduskuntavaaleihin, sun pitää tunkea itseäsi mm. sun pitää huutaa sun omaa nimeä, sun pitää kyynärpäällä taistella tilaa, se on tosi vitun raadollinen. Ja Sul niinku pitää sille, olla budu. sun pitää sille... Sulla pitää olla pudu. Mm. On tehnyt välillä pienilläkin budjeteilla, jos ne on saanut äänen kuuluviin, mutta mm. joo, pudu hyödyttää, mutta persoona, luonteen, se rajaa luonteit pois. Mm -hmm. Ihmisiä, jotka ei ikinä osallistuisi politiikkaan, jolla voisi olla tosi paljon annettavaa. Niin toi on varmaan niin kuin politiikan suhteen se pääasia, että mun pointti ei ole hakea itselle poliittista uraa, mun pointti on yrittää, että politiikan sisällä olisi joku, joka sanoisi, että tämä ei ole ehkä paras systeemi, mitä on. Mutta sitten jos mä ajattelen elämää laajemmin, että voisimme mä sanoa, että mä en ole täällä samalla asialla kuin muut, niin... Jossain määrin, jos mulla on oikein hyvä päivä ja oikein hyvä itsetunto, niin sitten mä voin ehkä väittää, että mm, et mä en ole kiinnostunut niistä kaboista, joita maailma tarjoaa. Että mä mieluummin toisin kymmenen ideaa maailmaan sille, että kukaan ei tiedä, mistä ne tuli, kuin että mä saisin omalle nimelle yhden. Mm -hmm. Se on niin mulle tärkeämpää on osallistua niin pointeilla tai avauksilla keskusteluun, kuin osallistua itse. Onko se sulle se tapa tuoda sit niitä introverteja, ajattelijoita myös osaksi niin kuin jotain yhteistä, mm. koska sä oot selkeästi niin kuin, ajattelija. Joo, mä huomaan, että iän myötä mun niin kuin introvertti -rajal, niin kuin, janalla, niin mä liikun ehkä koko ajan lähemmäksi jossain määrin introverttiin, mutta mm. joo, kyllä isossa kuvassa niin introvertti kuin kaikki muutkin, joita kiinnostaa yhteiskuntaan osallistuminen, mutta ei nykyiseen demokratiaan tai nykyiseen poliittiseen järjestelmään osallistuminen, niin kyllä mä kelaan, että mä oon niin kuin, niiden asialla. M milloin mm. niin, kut, sä oot havainnut koska se, mitä sä puhut tai kuvailit noita asioita, niin se herätti mus aika kovan, kovankin mielenkiinnon mm -hmm. niin kaiken sen kohdalle, mitä, minkä agendalla sä oot. Mutta ehkä niin kuin mua kiinnostaa vielä se, että et missä vaiheessa sä oot niin kuin päättänyt sen, että toi on se sun asia, millä sä oot. Mm -hmm. Muistatko sitä? Joo, kyllä mä suunnilleen. Se on ollut sellainen jakso mun elämässä, jolloin mä kävin tosi paljon läpi sitä. Mä luin, mä oon puhunut näistä siinä keskustelua myös paljon, että mä luin... Juval Noah Harri, uh, Sapiensin ja sitten Bill Brysonin niin semmoisen kuin Short History of Nearly Everything, ja sitten mm -hmm. on semmoinen kuin uh, Jim Holt, uh, Why There Is Something Rather Than Nothing, Why Does the World Exist, jos se kiertää ympäri maailmaa, käy tapaamassa uskontotieteilijöitä, fyysikoita, matemaatikoita, avaruustutkijoita, kaikilta kysyy samaa kysymystä, että miksi on jotain sen sijaan, että ei olisi yhtään mitään, yeah. ja sitten Noi kirjat plus muutamia asioita niin kuin henkilökohtaisessa elämässä synnytti semmoisen niin jonkun tosi levollisen paikan, jossa mä sain käsiteltyä mun kuoleman pelkoa tosi paljon, öö, niin kuin omaa tietyllä tavalla merkityksettömyyttä kaikessa, että kuinka niin kuin sille niin kuin saatanan pieni valopälähtys, mm -hmm. me ollaan niin kuin isossa pelissä, ja sitten samaan aikaan myös se, että yksilö pystyy nyrjäyttämään isojakin hammasrattaita, kun tsaga osuu kohilleen, niin kuin historiassa on mm -hmm. todistuksia siitä. Niin sitten mä rupesin miettimään, että mikä tuntuu merkitykselliseltä, mihin mä haluan osallistua, mikä tuntuu eniten olevan jotenkin pielessä, ja sitten ilmastokriisi kasvaa, niin kuin kasvaa, siinä vaiheessa oli nousujohdenteinen työn kulttuuri tuntuu, että se on menossa väärään suuntaan, bla, bla, bla Sitten mä tajusin, että ne kaikki liittyy demokratiaan tai demokratian päätöksenteko ja tapa, jolla yhteiskuntaa kehitetään. Ja sitten kun mä rupesin tuijottaa tätä niin kuin sitä, niin sitten mä tajusin, että eihän tämä koneisto ole enää sen takia, että keksitään parhaat mahdolliset ideat, vaan tämä on niin kuin silleen joukkueiden ja yksilöiden skaba siitä, että kuka saa eniten ääniä ja kuka valmistuu seuraaviin vaaleihin parhaiten mm -hmm. ja kuka saa dissattua tai osoitettua, että joku muu on väärässä. Mm -hmm. Niin Sitten mä tajusin, että okei, okay, tämä on ainoa, mihin mä voin niin kuin mikä, tai se muuttuu vähän semmoiseksi, että mikä muuttuu, niin kuin, mikä on oikeasti merkityksellistä, mihin mä voin panostaa. Sitten mä oon tehnyt 20 vuotta internettiä, yli 20 vuotta, vuodesta 1995. Mä tiedän järjestelmistä tosi paljon. Mä ymmärrän, miten järjestelmiä suunnitellaan. Mä ymmärrän, miten yksinkertaisia järjestelmät voi olla, kun niitä suunnitellaan kauniisti. Ja sitten kun mä katson yhteiskuntaa ja sen rajapintoja, sitä miltä tuntuu olla kansalainen, miltä tuntuu olla köyhä, miltä tuntuu olla yrittäjä, miltä tuntuu mitä vaan, niin anteeksi ranskan mutta järjestelmät tuntuu niin kuin ne meillä. Mm -hmm. Että siellä on niin kuin, vaan semmoisia niin monimutkaisuuksia ja kaikkea muuta. Ja sitten se jengi, jonka tehtävä on uudistaa järjestelmiä, on liian kiireisiä varmistamaan oman puolueensa menestystä. Mm -hmm. Ja sit, sieltä se niin kuin, tuli tosi selkeäksi. Ja sitten kun mä katsoin noita ja ennakkokysymyksiä, niin sitten sieltä mä myös tajusin sen, että niin jävät ja tunteet, mitäs mun tunteet on, niin sitten mä tajusin, että tosi semmoinen niin tunne, jota mä käsittelen jo nyt tosi paljon, kun mä tiedän, että on tosi vaikea päästä eduskuntaan, se ei ole asia, josta mä voin syyttää itseäni, jos mä en mm -hmm. pääse, että mä, niin kuin mun pitää käsitellä se jotenkin muulla tavalla, <coughs> niin sitten. Mä tajun, että se stressaa mua nyt jo aika paljon, että taas neljä vuotta. Että jos en mä pääse eduskuntaan, niin mun on neljä vuotta vähän niin kuin taas semmoinen, että mä en voi tehdä sitä, mikä mun mielestä olisi tärkeintä. Mm. Et niin kuin, että mä voin yrittää keskusteluohjelman perustettua mm. osittain tämä saman ongelman takia ja niin edelleen. Mutta joo, on se joku seitsemän, kahdeksan vuotta ollut aika tosi selkeä, mitä mä haluan tehdä. Ja sen sen niin sun keskusteluohjelman myötä, ja varmasti monen muunkin prokkiksen, mitä sulla on ollut, niin sen myötä ei ole ollut tavallaan, tai pyrkinyt just tuomaan esimerkiksi niitä introvertteja mukaan siihen keskusteluun tai muuta? Keskusteluohjelman ajatus on ollut se, että se, niin kuin, se ei suostuisi tietyllä tavalla kategorisoitumaan, se ei suostuisi käsi kirjoittamaan itseään, että se voi niin ihan silleen niin – inspiraatio iskee, että mä haluan jutella, mä haluan tietää tästä asiasta. Yeah. Niin sitten se niinku laski sitä rajaa, että mulla on ollut paljon vieraita, jotka ei ole ikinä ollut missään muualla vieraana. Yeah. Et se ei ole vaan niiden game, mutta sit mä oon löytänyt ne jostain, mä oon kiinnostunut niiden asiasta, ja sitten mä oon kysynyt, tuutko mun olkkari sohvalle puhumaan siitä, mistä sä tiedät paljon. Niin joo, kyllä se on niinku, Ehkä isossa kuvassa tämä kaikki tietyllä tavalla liittyy hierarkioihin ja meidän julkisuuskulttuuriin ja meidän esillä olemisen kulttuuriin ja meidän niin kaikkeen sellaiseen, että musta tuntuu, että me vaan vajennetaan niin kuin tosi paljon tärkeitä mm. ääniä mm. siitä, että me tehdään vaikeaksi olla esillä tai vaikeaksi osallistua. Mm. Mm. Miten sä näet, että maskuliinisuus liittyy tuohon komboon? Mm. Ja semmonen kyynärpäällä pelaaminen, <coughs> se kuvasit sitä, sitä kovaa kilpailua. Sehän on tosi hypermaskuliinista. Mm. Näet, sä, että se liittyy siihen esillä olemiseen ja ekstroverttiuteen? Ky sä oot? Kyllä se liittyy aika paljon. Sitten mä en tiedä. Mä voisin ehkä kuvitella, että iso osa tämän niin kuin teidän niin jäviä ja tunteiden kuuntelijoista, jos ne on kuunnellut jotain mun, niin ne on saattanut kuunnella Gettomansa jakson Ja Gettomansa jakson lopussa viimeisen puoli tuntia on sellaista, että me puhutaan tasa-arvosta, me puhutaan niin kuin maailman muuttumisesta, me puhutaan konservatiivisuudesta ja progressiivisuudesta ja tiloittamaan vaukismista ja kaikesta tästä, niin se – oli sellainen asia, jossa mä olin ensimmäistä kertaa pitkällä aikaa, mä oon vähän niin kuin tehnyt semmoisen tietyllä tavalla lifein itselleni, että mun ei tarvi miettiä mun sukupuolta tietyllä tavalla, mm. niin sitten se oli pitkästä aikaa semmoinen, että haa, että mä hyppäsin miehuuden tontille. Gettomassa sanoo itse, joku oli tehnyt siitä TikTokia ja sitten kun mä menin tyhmyksissä, niin katsoin kun joku näytti mulle, niin sen TikTokin kommenttei niin siellähän näkyy sitten se todella, miten ihminen niin kettoma saa sanoa. Kun mä sanon siinä jaksossa, että kyllä mulla on ollut viime, viime vuosina vähän semmoinen fiilis, että mun näköisiä, mun ikäisiä, mun laisia tyyppejä tuolla on jo tarpeeksi. Että mun tehtävä on, tai niin kuin, että mä oon kokenut vähän niin velvollisuudeksi niin tietyllä tavalla väistää asioista. Mä oon tekee keskusteluohjelmaa siksi, että se on independent. Jos joku haluaa kuunnella sitä, niin se menee ja se kuuntelee sitä, mutta se ei ole radiosta, se ei ole telkkarissa, se ei ole missään, jossa sitä tungetaan jengille. Että se on niin ihmisen valinta itse kuunnella sitä niin sitten kun mä puhuin siitä, että mä oon kokenut vähän jotain semmoista niin kuin velvollisuutta, kokenut jotain semmoista niin kuin tavalla kollektiivista syyllisyyttä tai jotain siitä, miten kusipäät jävät on ollut pitkään, niin sieltä tuli sieltä niin internetin ylilauta ja kaikki silleen, että vittu miten kuohittu jäbä ja sillä tavalla, että toi on astuttu paskaksi. Ja niin kuin siis silleen, niin se oli semmoinen, missä mä olin pitkästä aikaa jotenkin tekemisissä tuon maskuliinisuusasian kanssa, että ai mm. niin, tämä on tämä geimi. Mm. En mä tiedä. on kyllä paha, koska musta tuntuu, että aina kun, menee nykyään noihin some, somealustoille, varsinkin TikTok, musta tuntuu, että se on niin kuin silleen, siellä oikeasti ei kiinnosta muiden niin kuin hyvinvointi, mm. kun me katsoo niitä kommenttikenttiä. että niin nuoret ihmiset puhuu tosi näistä ja tavoin, niin toisistaan. Ja yleensä ne on tietyllä tavalla ehkä myös anonyymejä, ne mm. tyypit. TikTok on Et, ainoa, missä me ollaan saatu tyyliin paskaa ja tunteet jutusta. Hmm. Ei ihan hirveästi oikeasti muualla. Sitten kun me mietin myös tota, kun sä puhuit tossa niin kuin, kun sä oot ekstrovertti jäpä, hmm. ää, ja sä haluat, niin kuin, introvertille äänet, ääntä, niin miltä voin ekstrovertit pystyis auttaa introvertei? Antamaan niille tilaa olla oma itse mahdollisesti avautuu koska mä huomaan itse, että mulla on pari kertaa sanottu siitä, että kun mä oon tosi ekstrovertti, että mä vie jotenkin vähän tilaa. Mm. Ja se on niinku viimeinen asia, mitä mä haluaisin tehdä. Varsinkin, kun siinä ympärillä on sellaisia ihmisiä, joilla se voi olla haastavampaa heittäytyä ja jutella ja puhua. Niin mikä olisi niin kuin sun mielestä parempi tapa siihen? nuorempana varsinkin mä oon ollut eniten se jäbä, joka on vienyt muilta tilaa. Mä olin aina koulussa se, joka unohti viittaa, kun oli niin innoissa asioista ja sille, että mä oon kyllä vienyt vitusti tilaa. Ja musta tuntuu, että mä oon oppinut siinä viime vuosina aika paljon. Mut, ää, Hmm. ehkä tämä vähän niin kuin niksahti tämä keskustelu, kun mä sanoin sen introverttisanan ääneen. Se ei varsinaisesti välttämättä ole mun fokus, mutta on tiettyjä fokuksia, joita mulla on, joita mä kelaan, että ne auttaisi introvertteja myös. Joista yksi se tärkein on, että mä en vaan usko siihen, että meidän pitää rakentaa meidän yhteiskunnan. Niin Tuo toi tapa, miten tänä päivänä 2023 tehdään yhteiskunnassa A, uudet ideat, päätökset, ehdotukset, keskustelu, niin se systeemi, se tekninen systeemi on luotu vuonna mm. 1906. Että on mm -hmm. eduskunta, talo, jossa on 200 ihmistä. Silloin oli pitkät etäisyydet, tietoa oli hankala kuljettaa, ihmiset piti saada samaa mestaan, tietoa oli hankala tallentaa, mm -hmm. kaikki piti olla paperilla, sulla piti olla lokero, bla bla bla. Niin se teki maailman, jossa yksi ihminen puhuu puhujan ja 199 odottaa. Mm. Ja sitten se on telkkari tai mikä tahansa, joka kertoo, mitä ne ihmiset puhut siellä, ja sitten sua voidaan rieputella mitä vaan. Niin se on valtava määrä niin vaan kansanviisausta ja fiksuutta ja ideoita ja ratkaisuja ja kaikkea, jota me suljetaan ulkopuolelle. Mm. Mm. Jos sulla on jotain annettavaa yhteiskunnalle, niin ainoa mitä yhteiskunta voi sanoa, että osallistu vaaleihin. Mm. Mutta jos otetaan tuo politiikka pois, et, mut niin, mutta niin arkisissa, laajemmassa, niin. niinku laajemmassa mittakaavassa, se mm. oli ehkä niinku se, mihin mä niinku yritin viedä. Mm. No, mä voin vähän hyppää tähän. Saa. Mulla hyppää. on niin kuin, muutama ajatus. Ehkä mä vielä, niin kuin, kun puhutaan ekstrovertti ja introvertti, eihän se ole niin silleen, että on joko tai, koska mm. kyllä meistä kaikista löytyy ollut, niin kuin molempia Kyllä mäkin, koen, että mäkin olen ollut paljon ekstrovertimpi joskus mm. ja nyt mä oon niin kuin, samalla lailla kuin sä. Mä koen, että musta on tulossa niin kuin enemmän ja enemmän introvertti. Mm. Mä löydän sitä puolta itsestäni enemmän. Mutta ehkä niin kuin, miten, miten me tavallaan voidaan ottaa huomioon ihmisiä, jotka ei ole niin Hmm. no ekstrovertteja, käytetään nyt sitä termiä, Ni, niin, ehkä se, se, vaatii semmoista tietynlaista fasilitointia. Ja, jos me ollaan esimerkiksi mm. vaikka eduskunnassa, mm. mä mietin niin kuin kontekstista, mun mielestä jos me laitaan asiat kontekstiin, niin on helpompi puhua niistä. Joo. Jos me oltaan, ollaan, niin kuin eduskunnassa, niin mä näkisin, että se vaatisi niin kuin tietynlaista fasilitointia, että erilaisia systeemejä, kuten sanoit, että se on 1906 keksitty se tapa, miten, se, miten siellä operoidaan tällä hetkellä. Sitä voisi ehkä päivittää 2020-luvulle siinä mielessä, että saadaan jokaiselta ne muutamat inputit, joka kerää niin joku systeemi siihen, joku niin prosessi, jolla tavalla kerätään kaikilta se ja sit sitä kautta joku henkilö tai en tiedä joskus ehkä tekoäly tai muu, joka fasilitoi sitä sillä, että jokainen saa saman verran. Niin tuo Joo, tuo tai sitten riippumatta siitä, ylö. mistä se ajatus tulee, niin silloin on mahdollisuus nousta huomattuksi. No, Mutta tuohon sun kysymykseen niin laajemmin, niin mä ajattelen kyllä, että paras työkalu siihen, että rohkaisee ihmisiä puhumaan, on olla oikeasti kiinnostunut niiden asioista. Mm. Että, niin helpointahan sun pienissä ryhmissä. Sä juttelet jonkun kanssa kahdestaan tai sä juttelet jonkun kanssa niin neljän hengen ryhmässä, niin se on paljon helpompaa. Mutta kyllä, mä koen, että niin kuin, tietyllä tavalla introverttiyden, jos sillä ajatellaan, että sillä tarvii olla joku lääke tai joku niin kuin kannustin, on se, että se kokee, että sen asioista ollaan kiinnostuneita. Mm. Ja ehkä vielä sen lisäksi vielä se, semmoinen turvallinen ilmapiiri. Niin. Ja et, sekin uteliaisuus ehkä helposti rakentaa, jos sä oot aidosti mm. utelias. Että sä et ole utelias siksi, että sä haluat dumata sen, tai just sä haluat näin. jotenkin löytää aukkoja sen ajattelusta, sen jengivaistoa. Jep, just näin. Mm. Ja, ja jos mä mietin niin nuorempaa minä ja meillä olisi ollut kesku neljän hengen keskustelu, niin en mä olisi miettinyt, että mitä Mirolla on sanottavaa, mm. vaan mä olisin tuonut sitä omaa juttua ja sitten siellä olisi tullut joku Kusman tai Kaari, joka olisi hyvännyt siihen seuraavaksi, kun ne olisi innostunut puhumaan jotain. Mutta nykyään mä saattaisin tehdä sitten silleen, että hei Miro, mitä tällä hetkellä, mm. mitä, mitä, sä ajattelet? Miksi on noin hiljaa? Mm. Mikä mm. on, Miro, oletko sinä Mä en miettiä tuota sukupuolikysymystä <laughs> enemmän. enemmän. <laughs> enemmän. mutta siis mä kuuntelen koko ajan, mutta yeah. mulla on ihan täysin sama. Ja edelleen mä huomaan se itsessäni, että saattaa olla, että mä en vaikka keskity tai ole läsnä mm. tai mutta ehkä sitten omalla tekemisellä myös voi jotenkin saada muille semmoisen myötätuntoisen fiiliksen, että just on kiinnostunut ja sä mm. kysyt oikeita kysymyksiä, jolla saat ihmisiin mukaan yep. keskusteluun ja näin. Mutta toi, sä sanoit, että sä et enää mieti sukupuolta niin, kuin silleen, niin paljon, että mä oon ymmärtänyt, kun mä oon kuunnellut myös sua, että se on niin kuin vähentynyt tavallaan, mm. sä oot niin kuin tavallaan poistanut se ikään kuin elementielämästä, mutta miten sulla näkyy maskuliinisuus ja feminiinisyys sun arjessa, tai näkyykö? Mä muistan, että yksi iso oivallus oli, ja se oli varmaan jo 30 tällä puolen, että mä tajusin, että jos mietitään sukupuolta, niin mies on tuntunut mulle aika jotenkin niin harppaukselta, että jos mun aivot on piirtänyt kuvan miehestä, niin se oli jotain muuta kuin mä oon. Ja sitten mä tajusin, että poika on mulle paljon osuvampi sukupuolikuvaus kuin mies, ja sitten mä rupesin käyttämään sitä jossain vaiheessa, ja sitten Ehkä vähän sivujuonteena, mutta mitä seksuaalisuuteen tulee, niin sitten jossain vaiheessa me hiffasin sen, että heteroitunnu omalta, homoitun omalta, biiseksuaalisuus tuntuu ihmeelliseltä. Mä oon että se riittää mulle. Sitten mä oon käyttänyt okay. sitä, että silloin mun ei tarvi määrittää sitä, mitä ikinä mä tunnen. Niin se on ok siinä kehikossa. No, ja varmaan vapauttava. Niin, ja musta tuntuu, että se olisi kaikille varmaan oikea seksuaalisuuden muoto mm. on niin sosiaaliturvatunnus seksuaalisuus. Mä kuulin, että joku seksuaalinen voi sanoa näin, että siis Joonas Pesonen itse asiassa sanoi, että, että seksuaalisuus ei ole sitä, kenen kanssa harrastat seksiä jotenkin, tai mm. kenen kanssa päät harrastaa seksiä, vaan se on jotain muuta. Mm. Tavallaan. On se, se paljon mun mielestä muuta. Niin, että se vapauttaa sitä mm. ajattelua, koska mä oon miettinyt, että mun pitää laittaa itteni jonkin boksiin. Mm. Mm -hmm. Koska sitähän meidän niin koneisto on vaatinut. Mutta sitten. Hmm. Sä mainitsit myös jossain niissä ennakkokysymyksissä boksit tai tittelit tai jotain, ja tämä liittyy kaikki siihen kovasti. Ja sit mä mietin vaan sitä, että se on niin iso juttu ollut mun elämässä viimeiset kymmenen vuotta, että mä oon vaan tehnyt kaikkeni niin kuin repiäkseni itteni ulos eri bokseista. Että Lestadiolaisuus oli niin selkeä. Mä oon siis syntynyt perheeseen, jossa on, mulla on 11 sisarus, meitä on 12 lasta. Mä en ole ikinä elämässä maistanut alkoholia, joka on vähän ehkä lestadiolaisjohdannainen. Niin Tietenkin puolet elämästä se liittyy lestadiolaisuuteen. Et ikinä yhtään. Se vahinkosippauksia okay. jossain skeittisessä reillä jollakin ollut jossain mehupurkissa jotain alkoholia. Toinkin ne siisti. on niin mun kokemukset. Mm. Etkä varmaan aio ikinä. Mä en ole päättänyt mitään. Sitten kun kiinnostaa, se ei ole vaan koskaan kiinnostanut mua. Mm -hmm. Että mä en ollut ikinä humalassa. Niin Kolme-neljä kertaa no. mun suussa on ollut sillä alkoholia. Mä en tiedä, onko mm. mä... Mä oon kerran maistanut no. humesuun, kun se tuoksui no. niin hyvältä. Sä et ole pilveäkään polttanut ikinä. Oon <laughs> mä. Sitten löytyy internetissä todisteet. <laughs> no mutta sä olit kertomassa äsken vielä jotain. Niin, mä olin kertomassa siihen niin maskuliinisuus, feminiinisuus, sukupuolien lokerot, kun Lestadiolaisuudesta lähti niin se oli niin iso, massiivinen, selkeä, rajainen, mustavalkoinen kehikko, joka mulla oli annettu, ja sitten mä prosessoin sen, niin kuin siinä meni muutama vuosi, mä tein sitä alitajuntaisesti monta vuotta, ja sitten mä niin hyökkäsin siihen silleen tietoisella alueella, uskonko mä Jumalaan, AN. en, mihin mä sitten uskon, bla, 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 bla kävin niitä asioita läpi. Sitten mä tajusin, että a, se oli joku kehikko, joka mun päälle on laitettu, mitäs muita mulla on ollut, tai mitä muita kehikoita mulla on, joihin mä luulen kuuluvani, tai joihin mä oon niin kasvanut kuuluvani, ja maskuliinisuus, feminiinisuus, mies, nainen, sukupuolijaottelu tuli yhtenä ensimmäisestä, että haa, että tämä on jotain, mitä mä voin kyseenalaistaa, että mitä mulle on opetettu, mitä mun sukupuoli tarkoittaa, tunnistanko mä itteni niistä. Öö, mä oon kasvanut Pohjois-Suomessa ja ei se edes ole edes varmaan hirveän maantieteellinen asia, mutta on kuitenkin niitä ajatuksia, mitä tosi mies tekee tai tosi mies ei tee tai Bla bla bla. Mä oon kiinnostunut vaatteista ja pukeutumisesta ja junnusta. Mä käytin koruja niin kun silloin, kun ei ollut todellakaan ok käyttää koruja. Mä rikoin skeittauksen kautta jotenkin muun kautta silloin... Niin nyky- Jonnet ei todellakaan muista, mutta skeittaus vuonna 1993 ei ollut mikään maailman helpoin niin juttu valita. Se oli vähän eri juttu. Siis oli maailman maistunut. oudoin juttu. Siis niin kun, että jos, sulla, jos, sä pukeuduit skeittarismaisesti, niin sitten sä sanoit, että niin kuulit vitun homo, skeittarit on homoi, Ää, nosta housuja, onko sulla isoisän housut, bla bla, bla. Niin kuin, Siinä oli vaan sellainen kulttuuri semmoisia niin dissaavia juttuja. Mm, ne, Me tehtiin mun friendin kanssa vuonna 2001 mä sanoisin. Me tehtiin 1600 keittariton homoja tarroja mun työpaikalla levitettiin niitä <coughs> ympäri kaupunkia. Aina pitää vihollisilta viedä aseet. Mm. <coughs> Mutta tota, sitten kun mä niin kuin se lokerojuttu, niin mitä mä tarkoitin kun mä sanoin aikaisemmin, että mä oon niin vienyt itteni paikkaa, niin mä oon viime vuodet vaan niin Liittyen työhön ja minuuteen ja johonkin sen ulottuvuuksi, mä oon vain niin jotenkin hieronut itselleni tilaa, jossa mun ei tarvi määrittää asioita, niin sen takia musta tuntuu, että mä aika vähän mietin jotain maskuliinisuus-, asioita ja vaan yritän taistella sen puolesta, että ei olisi mitään ulkopuolisia, jotain semmoisia niin häkkyröitä, jotka. Mm estäisi käytöstä tai estäisi kiinnostuksen kohteita ja, tai jotain. Mm. Toi on siistiä. Toi kuulostaa mun mielestä sillä aika rohkealta. Että mm. tietyllä mua kiinnostaa se, että mistä sä niinku löysit tietyllä tavalla tuon rohkeuden häivyttää vähän niinku niitä rajoja, koska toi kuulostaa aika paljon että sä oot tehnyt aika paljon työtä ja sitten kun miettii myös sun taustaa, niin se voi olla tosi niin kuin aika iso paidetta myös yhteisöltä tulla mahdollisesti hmm. siihen, että mihin suuntaan suo ohjataan ja mihin sä menossa. Niin mistä löysit sen rohkeuden? Rohkeus on sellainen asia, johon aina silloin tällä joku viittaa. Ja sitten rohkeus kuulostaa mulle paljon enemmän verbiltä kuin mitä mun on tarvinnut itse tehdä. Et, niin kuin, et mulla on, mä on tiedostanut tietyllä tavalla temperamenttiasian, joka on, joka liittyy ehkä just tuohon ekrovertti-introvertti-asiaankin jossakin väärin, mutta mä oon tajunnut, että mulla on jos mietitään jotain keskivertoihmistä tai jotain semmoisia niin la laitamia, meissä kaikissa on miljoona eri ulottuvuutta, ja sitten eri asioissa me ollaan niin kuin jonkun ulottuvuuden kapeassa laitamassa, että siellä on vähemmän jengiä. Mm -hmm. niin mun, mä luulen, että mun temperamentissa yksi selkein, asia, joka on ollut mulle luontainen luonteen piirre, jonka eteen mä en ole ikinä tehnyt mitään, mä en ole ikinä opetellut mitään, mä en ole ikinä sanonut itselleni mitään, mä en ole ikinä kehittänyt itseäni siinä asiassa, ollut vaan mulle luontainen luonteen piirre, joka on ollut sellainen, että jos mulla tulee ajatus, niin mä sanon sen ääneen. Hmm. Jos mulla tulee ajatus, että miksei koulu voisi olla parempi, niin sitten mä Abi vuonna mä kirjoitin yleisosastokirjoituksia ympäri Suomea ja kehotin abeja, että poltetaan ylioppilaslakit, että tässä ei ole mitään vitun järkeä. <laughs> mä yritin, että kaikki menisi lakkiaisten jälkeen pihalle ja heittäisi ylioppilaslakit niin kuin nuotioon, että tässä ei ole mitään järkeä, että meitä mitataan tällä tavalla. Niin kuin, että se on ollut vain semmoinen niin temperamenttiasia. Luulen, että sen kääntöpuolella on vähän se, että meillä on opetettu, meillä on kulttuurinen opetus siitä, että miksi sä tietäisit paremmin. Et mikään no. asia, joka tuntuu sinusta vaikealta, niin tulee vaan sellainen ääni, joka sanoo, että miksi sä tietäisit paremmin, että joku muu viisaampi on miettinyt tämän. Niin sitten toi on ollut mulle niinku luontainen toimintatapa kyseenalaistaa tai sanoa ääneen huomioita asioista. Sitten sit ei ole ikinä seurannut mitään hirveä ikävää. Niin sitten se piirre on niinku vahvistunut tai sille on osannut antaa enemmän tilaa. Niin sitten Esimerkiksi Lestadiolaisuudesta lähtevinen, mä kritisoin, mä teen mun ensimmäinen podcast ikinä on Lestadiolaisuudesta. Mä puhun aika suoraan, mä puhun aika rujosti, mä kritisoin aika lujaa. Mä en tiedä yhtään ihmistä, joka olisi ikinä suuttunut mulle siitä. Hmm. Koska mulla ei ollut, mä olin vihanen sille tietyllä tavalla kulttuurin juonteille ja niin kuin sille ajatuskehikoille en niille ihmisille, joiden kanssa mä oon kasvanut. Tai jo, niin kuin, että mä tunsin aina vaan niin pelkkää jotakin rakkautta ja välittämistä ja yhteisöllisyyttä siinä skeneessä, mutta silti mä olin tosi vihanen sille kulttuurille, kun mä lähdin meneen. Mä en ole koskaan muista, että kukaan olisi suuttunut mulle siitä. Hmm. Mis, mi, mistä, niinku tää, mistä sä luulet, että on tämä että sun niinku kyseenalaistaminen on niinku lähtenyt? Onko sulla ollut joku henkilö, kenestä, ketä sä oot niinku kattonut ylöspäin, joka on, josta jo ehkä tämä on lähtenyt ja sä oot lähtenyt niinku Siksi mä puhun temperamentista, koska mun faija on selkeästi se henkilö, okay. mutta mulla on 11 sisarusta ja kaikki ei ole sellaisia. Yeah. Niin siksi mä puhun siitä tosi paljon temperamenttiasiana, mutta kyllä mun faija on selkeästi ollut inspiraatio siinä, että mä muistan, se on ollut varmaan Ysärin alku tai 80-luku. Siis mä oon ollut niin kymmenenvuotias tai jotain, niin mä muistan, että faija oli joku tyyliin lakiuudistus tai joku asia, joka ei sen mielestä tehnyt järkeä, niin se metsästi ministerin puhelinnumero ja soitti sille. <laughs> No sieltä, se on sit. Sieltä, sieltä on tullut. Niinku, sieltä, on ja Fajalla ollut semmoinen meno aina, että se on niinku, mennyt tosi paljon tonteille, jotka ei ole kuulunut silleen. Se, niinku, se on ehkä myös hänen toimintansa. Ää, sillä on ollut hetkiä elämässä ja sillä on myös ollut niin kuin lääketieteellisesti todettuja hetkiä elämässä, jossa se on ollut liian varomaton se asian kanssa. Se on antanut mennä vaan ja se on mennyt ryhmiin ja se on mennyt ympäristöihin ja se on mennyt kulttuureihin ja se on vähän niin kuin ollut välillä ehkä niin kuin silleen kaupassa. Niin mä oon oppinut siltä aika paljon, että mulla on edelleen se sama Mä ajattelen, että sama kehikko tai sama niin kuin ajatustapa ja sama tietyllä tavalla energia, mutta sitten mä yritän turvata sen ympäristön joko henkisesti tai sitten rakentamalla sen ympäristön sillä, että mä en niin kuin astuisi kenenkään varpaille tai mä en satuttaisi ketään. Mm. Et se on ollut mulle niin kuin, tosi tärkeää. Se on ehkä kahteenkin suuntaan ollut inspiraatio. Mm. Millaiset välit on nykyään? Tosi hyvät. Ö Muuttiko se sun lähtöyhteisöstä sitä teidän välein? Ei. Se meni sitten loppujen lopuksi tosi, niin kun, kun nuori kasvaa, niin sen suurin pelko on, että se joutuu jossain vaiheessa kertoa sen vanhemmille, että se ei usko enää samalla lailla. Mun ei koskaan tarvinnut kertoa. Ne vaan mm -hmm. näki sen musta. näki, miten mä elin. Tää, se oli vähän niin kuin se sama asia, että kun – nyt oli viimeiseksi Will Wolfhard, eli tämä Stranger Things, yksi niitä junnuista ilmoitti, että se on homo, niin se mutsi mm. sanoi, että poikakulta on aina tiedetty. Mm. Niin sitten siinä oli vähän niin kuin ehkä se sama meno. Et mun vanhemmat lukimua, ne tiesi mikä mun meininki on, ne huomasivat että se on rakkaudellinen tai se lähtee hyvästä paikasta. Se ei ole niin vai tai kapinallinen tai niin kuin siis sillä tavalla jotenkin toksinen se energia, missä mä meen ja mä meen selkeästi johonkin omaan suuntaan ja mä en halua. Niin kuin tavalla, että se, on, että se kävi mulle niin selkeäksi, että kyseessä on mun eikä kenenkään muun elämä, niin sitten ne oli vähän niin tietyllä tavalla koko kulttuuri oli niin aseton sen kanssa. Ei ollut, kukaan ei voinut sanoa, että on se munkin elämä. Mm -hmm. Niin sitten se tietyllä tavalla pysyy semmoisessa rauhallisessa paikassa. Niin kuin tähän asti tämä keskustelu, niin kuin jotenkin jos mietin kaikkea, niin kuin kaikki asiat, mitä sä oot jo maininnut ja niitä ajatuksia, mitä saat oot käynyt lävitse sun elämän aikana ja myös niin kuin niin miten, miten sä oot pitänyt huolta itsestäsi? Hmm. Nyt mun on helppo vastata lyhyellä aikavälillä. Mä sain Kelan terapiapäätöksen muutama äh, pari kuukautta sitten ja kolme, neljä viikkoa sitten mennyt eka kerran terapiaan. Metsi sai Ai tänään. Vitsi. onneksi wow, olko. Wow. Ja mulla on itse asiassa alkanut neljä viikkoa. No, <laughs> no, wow. Onneksi olkoon. – kaikki. Yes. Olko. Ja tämä on yksi asia, nopea hyppäys politiikkaa. Mä kirjoitin tässä, siitä on niinku teksti kesken, että miten mä sanon sen, mutta... Mä oon tästäkin puhunut mun keskusteluohjelmassa, mutta mä olin kolme vuotta sitten, sanotaan taloudellisesti ihan tosi ikävässä paikassa. Mä velkakaannuin mm. aika paljon. Ja niin kuin olin tosi, tosi niin kuin vaikeassa paikassa ja ahdistavassa paikassa taloudellisesti, niin joo, meidän yhteiskunta antaa terapiaa, mutta taloudellisessa ahdingossa olevalle ihmiselle se on vittu about mahdoton tehtävä mm, saada se. Mm. Se tarvit ensin, okei okay, sä voit hakea julkiselta, mutta sun pitää venää puoli vuotta viiva vuosi, että se pääsee psykiatrisiin arviointeihin. Mm. Jos sä yksityiselle, se maksaa 130-170 euroa per sitting. Mm. Sen jälkeen, kun sä saat Kela tuen, niin joo, se työssä käyvä ihmiselle tuntuu ihan okolta, että sä maksat sanotaan 30 euroa tai 26 euroa per istunto siitä, mutta kelaa, jos sulla on silleen, että niinku, mä en tiedä, ne, joilla ei ole ollut rahaa tietää, mitä mä tarkoitan, kun mä sanon, että eteismatto rupeaa pelottaa, mm. että sä tuut himaan ja se pelkää tavata oven, kun sä et tiedä, mitä kirjeitä siellä on, mm. kun sä tiedät, että sä et voi tehdä niille kirjeille mitään. Mm. Ja mulla ainakin se menee semmoiseksi luupiksi, että mä en voi kokea mitään kivoja asioita, mulla ei ole oikeus nauttia, mulla ei ole oikeus pitää itsestäni huolta, mulla ei ole oikeus tehdä mitään, koska mä oon velkaa rahaa. Mm -hmm. Ja sitten se menee semmoisen luuppiin ja siinä niin suossa se terapia, jota sä eniten tarvisit, tuntuu ihan vitun Siis tämän, mm -hmm. on niin hullu, koska tänään kun me tultiin ja ratikkaita, ratikkaa ja neloseen Miron kanssa, me puhuttiin just tästä samasta ha -ha. asiasta. Puhuttiin just tästä samasta asiasta, että ne, jotka oikeesti välillä eniten tarvitsisi terapiaa, niin niille ei ole on mahdollisuutta, vaiksi tehdäänkin silleen tietyllä tavalla – että se ei maksa niin paljon kuin saa kelantuen, mm. Kelan tuen. Mutta jos niinku just toi, että jos sulla ei ole vaikka niinku yhtään resursseja, ja sä käyt vaikka viik kerran viikossa terapiassa neljä kertaa, joku kolmikymppiin. Kyllä sekin on. Se on satakaksikymppiä. Että se voi mm. olla silleen sun kahden, kuukaan, kahden viikon vaikka ruuat. Niin. Meille kermaperseille se voi tuntua pieneltä summalta, mutta mm. se voi olla pitusti rahaa. Yep. Mm. Plus, että ne on, niin kuin, hinnat on myös noussut. Niin. Niin. Näissä yhteyksissä mm. pitää sanoa Mieppi, Helsingin kaupungin kokeilu viisi kertaa ilmastoterapiaa, the shit. Mm. Käykää, niin tiedätte, mistä on kysymys. On käynyt, siis. on hyvä. Joo. Sama. Eh, miten sä pääset pois tuolta mielentilasta, ja mitä sanoisit ihmiselle, joka on siellä, niin mikä tavallaan? asiat. Tietyllä tavalla on vähän tyhmä sanoa siinä mielessä, että mun niin kuin Rita Hayworth, eli avainpakoon oli se, että joku soitti mulle ja kysyi, että halusimme tehdä, halusimme tehdä niille duunia. Mm. Et mä olin ollut puolitoista vuotta tilanteessa, jossa mun suhde maailmaa oli mennyt niin pahasti solmuun, kaksi ja puoli vuotta melkein, että mä en saanut yhtään mitään duunia mistään. Mä soitin sata puhelua. Mä olin kymmenen vuotta elättänyt itteni yrittäjällä ja yhtäkkiä kaikki meni rikki. Mä sanon, kuulostaa pelottavalta. Se oli Koskaan... ihan todella kuumottavaa. Se oli tosi vitun outoa ja se oli pelottavaa. Ja siinä pohjalla oli vielä se että multa oli viety tosi paljon mulle kuuluvaa rahaa. Ja mm. sitten niinku siitä oli, ensi oli mennyt koko jotenkin silleen uskoympäristöön rikki ja niinku kaikki silleen perusturvallisuus ja sitten yhtäkkiä mikään ei toimi. Mikä tahansa keino. Mä käytin tuntikaupalla päivässä siihen, että mä tuijotin, mä tein kaikki asiat, mitä mä olin edellisenä päivänä keksinyt, mitä mä voin tehdä ja yritin keksiä viisi uutta ja mikään ei ratkaissut sitä. Mm. Mut voimakkain lause, jonka mä oon suunnilleen, mulla on sellaiset kissaeläimet tatuoituna mun polviin, niin sitten niiden korvien väliin mä oon kelannut tatuoida, koska polvitatskat on hyvät, kun sä oot joka päivä kakalla, niin sä näet ne aina, mm, ne muistuttaa. Niin niiden kissaeläinten korviin mä oon kelannut, tai niiden korvien väliin mä oon kelannut kirjoittaa, että mieluummin tämä kuin ei mitään. Ja se on mulle ollut silleen Tosi, tosi iso juttu. että Ihan sama, kuinka perseestä asiat on, niin kyllä mä toistaiseksi on aina valinnut mieluummin se, että mä olen elävä ihminen, joka kokee ne perseestä olevat asiat, kuin se, että ei vaan olisi koskaan syntynyt tai ei olisi enää olemassa. Ja aina löytyy apua meidän täällä yhteiskunnassa kuitenkin. Meillä on hyvät turvaverkot. Että ei loputtomiasti, mutta kuitenkin aina apu on tarjolla, jos vaan sitä lähtee hakemaan. Joo, ja sitten yksi muuten oli kanssa, minkä mä oon tatuannut niin on tämmöinen luola, jonka pihalla on postilaatikko, jos lukee ei lasku. <laughs> Mulla oli semmoinen läppä kuin kuolema, joka oli siis mun kela, että mikä on pahinta, mitä voisi tapahtua, jos ei sulla ole rahaa. Niin sitten mä vein sen siihen, että okei, että sulta viedään himaan, sulta viedään kaikki, mm. ja sitten loppujen lopuksi sä kuolet luolaa että se on niin pahin, mitä voi tapahtua. Mm -hmm. Sitten mä aina iltaisin niinku humoristisesti käsittelin luola kuolemaan, että okei, että jos mä oon ok tämän kanssa, niin sitten kaikki on ok. Et se on pahinta, mitä voi tapahtua. To mm -hmm. se, se, sorry, sorry, Ei, sorry. Ei, kun siitä kun sä äsken sanoit sille, että, että sult vietiin vähän niin kuin, että sä et pysty niin uskoa, usko, tai sä käs, käsit sanaa niin uskoa tai että sulla ei ollut uskoa sille, mihinkään, tai mitä sä sanoit? No usko on kyllä semmoinen asia, joo, kyllä mä varmaan saatan sanoa sen tuossakin yhteydessä, mutta usko on myös asia, joka on ollut mun mielenterveyden kannalta ehkä raskain tai joo. isoin asia viimeisen parin vuoden aikana myös tämän talous, akuteipien talousongelmien ratkaisemisen jälkeen, mm. joka silloin talousongelmat johtu periaatteessa tietyllä tavalla siitä, että mä menetin uskoni työelämään, mä, mm. mä ninku uskoni, Tietyllä tavalla länsimaiseen hapatukseen tai johonkin markkinatalouteen ja siihen. Mä kävin pitkästä aikaa, mä olin 10, nyt 12 vuotta, 13 vuotta yrittäjä, mutta mä kävin 2018, mä kävin vajaa vuoden mainostoimistossa Duunissa ja sitten mä vaan muistin, mitä se on mm. ja niinku, et kuinka vähän mä uskon siihen ja kuinka epämoraalisena se on mm. niinku moraalista se monella tapaa on. Niin sitten, jos mä mun pitäisi niinku isoin tietyllä tavalla henkilökohtainen mielenterveysdilemma sanoa viimeiseltä kahdelta vuodelta, niin se on tietyllä tavalla varmaan ollut uskonpuute niihin asioihin, joita maailma meille tarjoaa jonain semmoisen niin kuin onnistumisen polkuina tai tietyllä tavalla valideina tapoina olla länsimaisen mm. yhteiskunnan jäsen. Mm. Niin sitten on hankala mm. perustella niitä. Mitä se uskoit sitten tuossa hetkessä? Minulla oli ihana ihminen mun lähellä, joka piti tosi paljon kädestä siinä tilanteessa. Niin että se iltasin konkreettisesti listas mulle ne asiat, joita mä olin sinä päivänä tehnyt ja sanoi, että sä oot tehnyt parhaas. Mm -hmm. niin kuin, että mä, niin kuin, mä, tarvin joku, joka lapioi mun puolesta ja näytti mulle, kato, soitit ennen kello 11, soitit kahdeksan puhelua. Mä kuulin vierestä, kun soitit ne puhelut ja sä olit hyvä sun duunissa, bla bla bla, sä oot lähettänyt nämä kirjekuoret, bla bla bla, sä oot tehnyt nämä asiat, älä huoli, kato televisiota, niin kuin asetu, unohda velvollisuutesi, bla bla bla. Se oli tosi tärkeä. Kuulostaa no, aika ihanalta ihmiseltä. Siis todellakin. ihan super. Ja niinku siis sille, että se, se, näki, mitä se tilanne vaatii. Mm. Plus sillä oli työelämässä, se hällä oli sellainen tilanne, että se pystyi myös pahin pahim, pahim, pahimmilla hetkillä lainaamaan mulle rahaa. Mm. Bla, bla, bla. se oli niinku ihan kyllä niin mm. angels from the heavens. Mm. Mutta on kyllä sille jännä, että, kun tulee välillä sellainen fiilis, että usko, ei usko, että tekee niinku tarpeeksi. Niin, että jos olisi tommonen henkilö, joka Joo. pystyisi niin kuin näyttää, tai jotenkin listaa, itse voisi listata vaikka silleen, että asiat mitä mä tein tänään <laughs> niin, ja se on silleen, niistä sille onnellinen, Joo. niin kuinka paljon sitä oikeasti huomaisi, että oikeasti tekisi. Mm. Se oli yksi niinku sellainen juttu, jota mä kirjoitin. Ja nämä on niitä asioita, joita mä oon vähän niinku laittanut sivuun, että okei, että joo, joo, ensin mun pitää päästä sinne eduskuntaan, sitten taas asioita. <coughs> Mutta yksi on, mitä mä oon kirjoittanut, on ollut sellainen niinku tietyllä tavalla taloudellisten ongelmien viranomainen, jolla sä voit soittaa ja sitten siellä on joku ihminen, joka juttelee sun tilanteen läpi. Antaa sulle 45 minuuttia, kuuntelee, miksi sä oot siinä tilanteessa, missä sä oot. Mitä se niin akuutein tilanne tällä hetkellä on? Mitä sun talouselämä näyttää, oot sä käyttänyt kaikki ne avut, mitä yhteiskunta tarjoaa? Oletko se tiennyt, että sä voit soittaa verottajalle ja maksaa nämä vasta niin kuin, vaiheittain bla, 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 niin kuin käytännön asiat? Kyllä. Ja sitten sen jälkeen juttelee sulle, sillä vaikka sosionomin koulutus tai silloin mielenterveyshoitajan koulutus. Tai silloin mm. jotain, sitten se kuuntelee sun tilanteesta ja sitten se juttelee sun kanssa, että kuuntele, kuuntelet sä ittees, että kuulet sä itse, sä oot selkeästi kiinnostunut sana asioista, sä oot kiinnostunut, että sulla olisi parempi huominen. Mm. Tämä on minimi, mitä sulta vaaditaan ja sitten et sen tosi hienosti, blablabla, bla, bla, mm. että se kertoisi, että sä oot oikealla polulla. <coughs> että mä koin niinku tällä tavalla semmoista niinku häpeää ja niinku syyllisyyttä ja semmoista niinku niin vittu niin kuin valtavaa riittämättömyyden tunnetta siitä mm. niin kuin mm. siis sillä tavalla, että, että mä oon loinen tässä yhteiskunnassa. Mm. – tuntuu mm. tosi paljon. Ja ja siis joo. onhan mesto, mihin voi, kun ottaa itse sen aktiivisen roolin, lähtee selvitään. – Just näin, sulla pitää olla tosi paljon reduja, että sä pystyt tekemään sen. Mm -hmm. y ystäväni muusikko Superianne on joskus sanonut hienosti, että varattomuudessa eniten perseestä on se, että se vie sulta ne työkalut, jolla se te korjataan. Mm -hmm. Se on niin totuus. Hmm. Se, so, so on uskomaton että miten se, niin kuin, se häpeen tunne. Hmm. Et se on niin läsnä siinä hetkessä. No. Mul, mul, mä en ihan niin kuin, äh, noin tota, tukalassa tilanteessa ollut kuin, sinä. Mut mä oon ollut, niin kuin siinä, mutta mä ollut siinä mielen samankaltaisessa tilanteessa, että, et mäkin mm, tota, pitkään hain töitä enkä saanut. Oli varmaan puoli vuotta sille, että lä lähetetään hmm. hakemuksia ja rupesi niin kuin, loppuun rahat kesken ja sitten piti käydä niin kuin, sossun luukulla hakee, että sai maksettua niin vuokran. Mm. Niin, niin tota, silloinkin se häpeen tunne, se, on, se oli niin vahva jotenkin, että mm. mä oon ihan epäonnistunut nyt, mm. niin kuin, että jotenkin mullakin oli, tai mä, mä, olin silloin niin kuin yliopistossa, että mä olin niin todella lähellä valmistumista vielä, että jotenkin sit vielä niin kuin, Siihen. Sekin toi semmoisen niin ekstra kerroksen siihen, että – Ja kuinka helppo tuohonkin on ulkopuolelta nähdä, kuinka, kuinka sä oot tehnyt niin kuin vähintään riittävän yeah. määrä asioita. Mm -hmm. mm -hmm. Sitten se on niin vaikea itselleen validoida se. Niin. – Ja lisät vielä, että sulla on skidit. – Niin, mm -hmm. no just sekin mm -hmm. vielä. Niin toi on, Et. Että on kyllä, mutta sieltä on pääsy pois luolasta ylöspäin. <häly> Joo, se on kyllä niin kuin välillä se kuumottaa mua, että mulla on ollut nyt viimeiset kaksi vuotta, kaksi puoli vuotta tosi tosi niin kuin ideaali ja hieno työtilanne. Myös asia, jonka eteen mä oon tehnyt varmaan kymmenen vuotta tietoisesti duuni, että mä oon mieluummin halunnut ää, paljon joutilasta aikaa ja tehokasta työaikaa kuin vaurastua. Et se on ollut selkeä valinta kymmenen vuoden ajalta, että mä oon aina valinnut ne duunit, jossa, saa, jossa mun osaamista arvostetaan, ei se, jossa mä voin tehdä mahdollisimman paljon rahaa. Ja siitä on seurannut elämäntilanne, jossa mä oon nyt, jossa mulla on tosi, tosi hieno työarki, että mulla on äh, niinku avaruudessa on ihmisiä ja yrityksiä, jotka luottaa mun ammattitaitoja, ja sit ne soittaa muihin, ja meidän mä meen tapaan niitä, ja sitten mä ratkon niiden ongelmia, ja sit ne antaa mulle siitä rahaa. Et se on tosi crazy. Mutta siinä on niinku... Hmm. Et siinä on niinku sellainen joku niinku merkityksellisyys kautta osallistuminen kautta velvollisuuden tunne juttu, josta mä en ihan tiedä, mistä se on koodattu muhun. Et jos mä katson ihmisiä ympärillä tai yhteiskunnassa, niin en mä vaadi niiltä samanlaisia asioita, mitä mä vaadin itseltäni. Tai et jos mä näen, että joku muu ihminen toimii tietyllä tavalla – niin mä en, mulla ei tule pienintäkään ajatusta tuomita tai kritisoida sen toimintaa samalla lailla, kun mä laittaisin sen itteeni sen jutun. Mm. Ja se on niin kuin jännä semmoinen yhtälö. Mm. – mutta mm. Toi on aika monella varmaan, niin koska on, kyllä on, mulla, mä väitän, mä väit, että mä oon itse samanlainen. Joo. Mä myös, niin kuin, mun on paljon helpompi kritisoida itteeni kuin jotain muuta. – Joo, mm. mulla oli kerran mm. semmoinen, tota, kutsutaan sitä nyt terapeuttiseksi matkaksi, Okay. Oli tämmöinen kokemus, niin sit sen kokemuksen jälkeen mun matkapäiväkirjaan mä olin kirjoittanut isoin kirjaimin, että miksi mä annan muiden ihmisten kokea tai niin kuin, miksi mä annan muille ihmisille vapauden tehdä asioita, joita mä en itselleni anna. Mm -hmm. Et se on asioita, mä mietin mm -hmm. tosi paljon. Yeah. Mm. Ja liittyy tosi paljon tunteisiin, aggressioon, suuttumiseen, pettymiseen närkästymiseen, mm. niin loukatuksi tulemiseen, tällaisia, että yeah. mä ymmärrän ja niin kuin inhimillisesti niin kuin syleilen, kun mä näen muiden ihmisten toimivan niiden pohjalta, mutta sitten mä niin kuin itseni kohdalla katkaisen sen yeah. jotenkin oikeuden et siihen Kai me pidetään itsemme niin erityisenä jokainen omalla mm. kohdallaan. On niin, se, tai on... sitten me pidetään, tai en mä tiedän, välillä se mulle kaikuu siltä, että pitää itseäni niin, niin, niin kuin silleen paskana. <laughs> niin kuin silleen, että mm. on tilaa ja on mm -hmm. niin kuin kaikkea tätä, et mm. niin kuin, että mulla ei ole samoja oikeuksia. Näkee ne puolella. huonot puolet. Niin. Ei pysty olemaan empaattinen. – Jokaisen meillä on ne varjot. Mitkä on sun pahimmat varjot ja miten sä oot kohdannut niitä ja ootko sä kohdannut niitä? – Tietenkin mä toivon, että mä oon. Öö, on mä myös kyllä aktiivisesti kiinnostunut niistä. Mä menin edellisen kerran, mä menin terapiaan, silloin mä kävin, Tämä on myös toinen vinkki ihmisille, jotka on yrittäjiä niin, ja haluaa kokea terapiaa, niin etsikää terapeutti, jolla on työnohjaajan koulutus, niin sitten ne voi myydä yritykselle sitä palvelua, niin se tulee melkein sama hintaiseksi kuin terapia Tämä on niin kuin niille, joilla on toiminnin mitä osa okay, yhtiö. Kiitos. Mutta tota, silloin mä menin terapiaan just tuolla ajatuksella, että mun eka kysymys terapiassa oli, että onko ok, jos on ok. <laughs> Et se oli niin kuin asia, jota mä huomasin, että mä käsittelin tosi paljon, että mä olin silleen tosi ok, maailman ja tulevaisuuden ja kuoleman ja minkä tahansa kanssa. Ja mä rupesin kelaa, että peitänkö mä jotain. Että mä lapioinko mä jotain piiloa tai onko se jotain kapea, jota mä en uskalla avaa. Ja sitten se terapiasessio silloin, niin kuin varmaan pari vuotta myöhemmin päättyi siihen, että se sanoi, että mun koulutus ja kokemus sanoi, että jos ihmisillä on asioita kaapeissa, niin se purkautuu ulos kärsimyksenä. Mä en nyt näe sussa sitä kärsimystä, että sä voit toistaiseksi unohtaa sen. Mutta ne varjoasiat... Hmm. Fuck. Mm. – En mä tiedä, onko tämä vielä välttämättä sellainen, mutta se on asia, jota mä käsittelen paljon, on se, että meidän yhteiskunta, jos mä kärjistän, niin yhteiskunta on fast and the furious siinä, että siinä on paidaton vin diesel, joka sanoo family, tiettäks te? Niin yhteiskunta on tosi paljon perhekeskeinen, ja sitten mä oon yrittänyt tosi paljon niin kuin lähestyä sitä, että mikä tekee meidän niin kuin maailmaan tosi paljon ongelmia, ja se on niin me-ne-ajattelu, että me rakennetaan mm -hmm. tällaisia ja niin kaunis ja tärkeä asia kuin perhe on, niin mä koen, että se on me, ne ajattelun ensimmäinen askel. Tiedättekö te niitä paitoja, joita miehet ostaa internetistä, jos lukee kosketta tyttäreen ja sitten se kertoo väkivaltaisia asioita. Et se on niinku se tapa, jota me rakastetaan. Mm -hmm. et me kerrotaan, mitä väkivallan tekoja me ollaan valmiit tekemään, jos sä kosket johonkin mun perheen jäseneen. Niin mä en tiedä, onko siinä hirveästi rakkauden kanssa tekemistä. Mutta se on niin Semmoinen asia, joka on tuntunut mulle välillä varjolta yhteiskunnassa, joka on niin perhekeskeinen, ja sitten mä näen sen välillä niin kuin silleen haitallisena asiana tai jonain niin kuin silleen kompleksina. Me ei tarvita perhettä enää niin kuin samalla lailla, mitä me tarvittiin naadertal vaiheessa tai mitä me tarvittiin 1500-luvulla. Perheen rooli muuttuu koko ajan, perheen merkitys muuttuu erilaiseksi, me ei tarvita enää perhettä selviämiseen. Niin kuin hengissä selviämiseen. Meillä on niin turvalliset ja monitahoiset systeemit, että sä et kuole kylmään, sä et kuole nälkään, bla bla bla. Mä en väheksy perheen roolia, mä kyseenalaistan sitä tapaa, jolla me puhutaan perheestä absoluutiona ja tietyllä tavalla semmoisen niin kuin kaiken ajattelun ytimenä ja tärkeimpänä asiana, että mitä jos yhteisö olisi tärkein ja sitten perhe tulee niin kuin heti sen perään. Musta on tosi kiinnostavaa, että sä nostat sen, että mm. perhe on jotenkin, niin kuin, että me ollaan perhekeskeisiä koska Mä en näe sitä niin. Hmm. Jos mä vertaan niin, kun kulttuureihin. Kulttuureihin. niin. Mun se mielestä, on niin. Se todella totta. kaukana mm. siitä. Mm. Mm. Joo, tämä on varmaan, että tietysti, kun tämä on tämä kognitiivinen dissonanssi, että jos sä lukitut johonkin ajatukseen, niin sä näet enää sitä tukevia asioita. Ja. Niin tämä on ehkä myös se, että, niin kun, että joo, toi on totta, että mä en ole niin paljon verrannut sitä, että jos italialaista tai espanjalaista niin. tai jotain muuta perhekäsitystä, mm. niin se on ihan eri tasolla. Yep. Olet oikeassa siinä. Mutta ehkä mä näen sen perhejutun vaan jonkinlaisena indikaattorina esimerkiksi siitä, että jos puhutaan vaikka politiikasta, niin lähdetään tekemään parant parempaa maailmaa ja sitten aloitetaan lause käyttämällä me mm. tarkoittain meidän ryhmää. Joo, joo. Mm. Niin sit se on, mutta en mä tiedä, ei toi ole ehkä hyvä vastaus, mutta että se tuntuu mulle siksi varjolta välillä, että se on niin vaikea aja, niin kuin asia. – Mutta mä ymmärrän ton, siis ton me-lähestymisen, -näkö -näkö mm. että mm. et, et siitä mä oon niin kuin ihan, ihan täysin samaa sun, mieltä että me hyvin usein puhutaan just se mehteen ja sillä tavalla no. luodaan sitä kuilua. Mm. Mm. – Mutta monet huippuarvostetut filosofithan ajattelee että tolla tavalla myös, että se ajatus siitä perheestä ei ole tärkeä. Että Et sä on, atmosfer... että mä en ole arvostettu filosofia, vai joku muu. <yerde models> heid. <snares> mm. siis, ajattelin, niin Monet arvostetut filosofit. Vai sä silleen maailmanluokan arvostettu filosofi? Mä oon maailmanluokan amatöörifilosofi. Mä haluan vielä avata se amatöörisana, <sued> hmm. jos ei se ole kaikille tuttu. Se on maailman väärin ymmärretyin sana. Amatööri. Niin. Se tulee latinankielisestä amar, eli rakastaa. Ja sehän oli kehu siinä alussa. Niin, just. Niin, näin mä otin sen. Joo, niin, joo, mä niin. ajattelin, että sä oot kerhos. Mutta amatööri, <laughs> tarkoittaa, amatööri <laughs> tarkoittaa ihmistä, joka tekee asioita siksi, että se haluaa, ei siksi, että se on se duuni. Mm, ja amatööri, täydettä. niin kuin mä kirjoitin varmaan, en mä tiedä kuinka vaan sitten, mä kirjoitin itselleni ylös, amatöörifilosofi. Et se on niin kuin asia, jota, niin kuin what I aspire to be. Et mm. Amatööri on elämän, niin tai filosofia on elämän miettimistä, ja amatööri on niin kuin. – Halu miettiä sitä. – Halu tehdä, halu ja. osallistua, niin se tuntuu mulle tosi, tosi selkeältä. – Onko politiikassa ollut Suomessa paljon filosofeja? – On semmoinen pitun ihana tyyppi kuin y -yrjö. Yrjö Kallinen. Jaa. Se on niin vitun siisti. Se oli pasifisti maan puol niin kuin puolustusministerinä, ää, kun toinen maailmansota rupesi syttymään, ja Yrjö Kallinen oli ollut sekä demareissa että osuuskauppaliikkeessä, että rauhanliikkeessä. Ja jengi niin kuin nyt, niin kuin ihmisiä, joita mä rakastan, niin niistä on paljastunut ryssittelijöitä nyt. Ja niin kuin siis silleen, niin kuin, mä ymmärrän, se on inhimillinen, pelko on inhimillinen tunne ja sitten seuraa erilaisia asioita, mutta niin kuin Yrjö Kallinen sanoi silloin joskus 39 tai jotain, että mitä vittua meidän pasifismille tapahtuu. Että, niin kuin, että vähän joku rähisee, niin ollaan niin saatana nationalisteja ja ruvetaan keräämään niinku asevarastoja, ollaan niin kansanmielisiä. Hmm. Että, ja se, sano, niin kuin se puhuu mä luin sen elämän kerran vähän aikaa sitten, niin se puhuu yleisestä veljeydestä ja sitten eksklusiivisesta veljeydestä. Että mm. Haluatko puhua velje, veljet niin kuin työläiset tai veljet niin kuin vasemmistolaiset tai veljet niin kuin suomalaiset, vai haluatko puhua veljet niin kuin ihmiset? Mm. The brotherhood of man, niin kuin kaikki ihmiset. Niin Yrjokallisessa oli selkeästi, ja se oli se teosofinen seura, minkä kunniapuheenjohtaja ja puheenjohtaja, se oli pitkää teosofia, on niin kuin viisauden metsästämistä, että kierretään kaiken maailman zen ja Kaikkia maailman oppeja, jotka haluavat etsiä totuuksia, niin teosofia on niin kuin sitten, joka haluaa selvittää niitä. Ja Yrjö Kallinen oli niistä tosi aktiivinen. Ja se on varmaan korkeimmille paikoille Suomessa päätynyt sille ihan emähippi. Ja se oli niin kuin sodan jälkeen puolustusministeri, joka wow. sanoi, että meidän ainoa tehtävä on välttää sota kaikella niin kuin kaikin mahdollisin tavoin. Hmm. Eli ihan siis Vuohisaarnaaja-tasoinen <coughs> kaveri. <coughs> – ja <Vohisaaraja. tos> – vuohi. <Vohisaaraja. tos> <Yes. tos> Totta Mikä se sun ministerin tittelisi toisi siellä Arkadianmäellä? Mm, – Varmaan, mä en tiedä on tulevaisuusvaliokunta, mutta tulevaisuusministeriä ei ole, mutta tulevaisuusministeriä mä varmaan haluaisin olla. Joo. Niin kuin semmoinen vaan niin joku korkealta tasolta sanoisi, että niin, että mä oon samaa mieltä, että tämä ei ole ok. Että mm. tästä on varmasti olemassa parempi versio, ja sitten ehkä esittää niitä parempia versioita erilaisista asioista. Joo. Meillä on käynyt ihmisiä, jotka on ollut aikaisemmin politiikassa, mm. vaikka tullut taiteesta ja käynyt politiikassa, niin on sanonut sitä, että mäki voi myös muuttaa ihmisen mm. ihan täysin. Miten sä huolehdit siitä, että kun sä meet sinne, niin se ei muuta? Karle. M mä en ole täällä samalla asialla kuin muut. <laughs> <laughs> Okei, <Okay>, seuraava kysymys. <laughs> niin. hey, kyllä, se on varmaan tietyllä tavalla se pointti siinä, että jos mä teen kampanjani sillä, että mun pyrkimys on päästä eduskuntaan sanomaan niin kuin vaan silleen, että onko tämä paras keino. Että se on ainoa mitä mä lupaan. Mm, että mm. Ainoa mitä mä lupaan, että mitä sieltä puuttuu tällä hetkellä, että joku kysyisi politiikasta, onko tämä paras, mihin me pystytään. Mm. Niin sitten mus tuntuu, että sitä on niin kuin verrattain hankala jotenkin kusettaa tai silleen. Totta kai. Jengi aina sanoo, tämä on niinku sellainen hauska huomio, että jengi sanoo, mm. että se on niin silleen niinku huomio, bla bla bla. Mä väitän, että kukaan meistä ei pysty nimeämään edes sataa kansanedustajaa, niitä on 200. Meillä voidaan näyttää 130 ihmisen naamat ja ne on kansanedustajia, me ei tiedetä, meillä ei ole hajuakaan, mm. ketä ne on. Mm. se on niinku, sinne voi myös kadota, että sä voit mm. vaan mennä sinne ja sun ei tarvitse tehdä mitään, sä et pidä yhtään puheenvuoroa, sä käyt painaa nappia, bla bla bla. Mm. Mm. Mutta se ei ole se syy, miksi mä haluan sinne. Mm. Se syy, miksi mä haluan sinne on, että mä, ja sama syy, miksi mä perustin keskusteluohjelman, on asioita, joita ei sanota ääneen, on kysymyksiä, joita ei kysytä, koska ajatellaan, että ne on tyhmiä kysymyksiä, tai on nolo sanoa ääniin, tai on naivia kysyä ääneen tiettyjä asioita. Niin sit, jos ei meni, kuka sitten? Mm. <laughs> niin kuin, että se on niin kuin tietyllä tavalla, mä ajattelen, että, et, ja mä olen keskusteluohjelman aikana todennut sen nyt niin kuin 150 kertaa, että jengi tulee inboxiin, että sä sanoit sen ääneen, jota mä oon vaan miettinyt silleen, vuosia, että on pakko olla tällä ja kukaan ei ole vaan sanonut ääneen, että ei ollut mitään pistettä, mihin kiinnittyy, mm. niin se on niin kuin semmoinen jatkuva juttu tietyllä tavalla. Mutta mitä... mut toi on hyvä lähtökohta, mutta kyllähän valta myös, niin kuin vallan replikaatio on mahdollinen, sitten kun sä oot siellä sisällä, niin se järjestelmä alkaa tekemään sen kaltaisen, esimerkiksi tämä Oidipus-myytti. Joo, niin se niin... on... Mä ajattelen, yksi mikä on tietyllä tavalla mun defenssi tohon on, että jos mä oisin valtaan hirttäytyvä tai tietyllä tavalla johonkin suosioon tai onnistumiseen tai menestykseen tai johonkin semmoiseen hirttäytyvä ihminen, niin mulla on ollut jo muutama piste elämässä, jossa mä oisin voinut valita toisin. Että tietyllä tavalla mulla on itsellä levollinen olo tietyistä ambitioista, että on ollut tilanteita, jossa mä olisin voinut valita menestyksen tai mä olisin voinut valita – niin kuin tavalla onnistumisen onnistumisen perään, tai mä olisin voinut valita jonkun semmoisen tietyllä tavalla palkinnon jostain asiasta, mutta se ei ole ollut siihen suuntaan, minkä takia mä oon tehnyt sitä alkuperäistä asiaa, niin sen takia mulla on levollinen olo itteni kanssa. Mm -hmm. Se ei ole sama kuin mä voisin vakuuttaa sen muille, mutta mä oon menettänyt niin paljon jotenkin semmoista niinku hierarkista kunnioitusta, tai semmoista niinku tietyllä tavalla herrapelkoa, tai jotain semmoista niinku, että Mulle varsinaisesti kansanedustajana oleminen ei tunnu silleen kauhean niin isolta tai merkittävältä asialta. Et mulla on ollut tosi onnekas elämä, mä oon ystävystynyt monen kansanedustajan kanssa, mä oon päässyt näkemään politiikon työtä tosi läheltä. Mä oon hengannut edus-, niin kuin eduskunnan ruokalassa ilman varsinaisesti mitään asiaa, vaan että joku mun frendi on ollut siellä ja bla bla bla, niin kuin silleen, että Mä oon nähnyt sitä aika läheltä. It doesn't impress me anymore. Et se ei ole mulle niin kuin silleen, juttu varsinaisesti. Niin siksi mä jotenkin, mm, ehkä mulla ei välttämättä ole hyvä vastaus tuohon, mulla on vaan levollinen olo itsellä sen kanssa. En mä tiedä, miten sitä, niin kuin, että, totta kai. Niin kuin. Mi, mi, mutta entä jos, niin kuin, mä, toi, toi oli mun mielestä ihan hyvä vastaus, mutta ehkä niin kuin, jotenkin, että mitä jos se peli, mitä tavallaan siellä joutuu pelaa, niin murtaakin sut. Niin mä... miettinyt sitä, että jos, että jos se on niin silleen, että tiiätkö, kaavoihin kangistunut se menetelmä, miten siellä pitäisi niin toimia. Mm. Ja sitten sä et saa muutettua sitä. Mä ajattelen, että ne asiat, mitä mä haluan tehdä, niin ne ei tule missään tapauksessa tapahtumaan yhden vaalikauden aikana. Mm. Et jos esimerkiksi mun suurin haave ja tavoite ja utopia on päivittää meidän poliittista järjestelmää, niin sille pitää varata kaikkea 20-60 vuotta, että sille voi tapahtua jotain. Pä o Tosi mielenkiintoista. Mm. Oletko henkisesti valmistautunut siihen, että sä olisit, se olisi sun loppuelämän työ? Mitä mä eniten niin haluan on se, että mä haluan istuttaa siemenen, että seuraavissa vaaleissa on kolme ihmistä, jotka sanoo, että järjestelmälle pitää tehdä jotain ja sitten mä voin jäädä pois. Okei. Okay. Niin että se on tietyllä tavalla se iso ajatus. Jos mä saan... Jos mä pääsisin sisään ja mä, saisin, mä huomasin, että haa, tästä itse asiassa on apua, niin kyllä mä sitä hakisin toisellekin kaudelle. Mutta luultavasti mun on hankala ehkä kuvitella, että mä olisin niin kuin, tyyliin kolmea tai neljää kautta ja. siellä. Ei se mun mielestä ole. <laughs> niin kuin, jos sanotaan, kaikista itsekkäimmät syyt, miksi mä haen eduskuntaan, on se, että mä haluaisin muuttaa järjestelmää niin, että mä voisin osallistua siihen mun kotisohvalta. <laughs> niin kuin, että se on kaikista itsekkäin niin kuin ajatus, että mulla on asioita, Miro oli kirjoittanut myös kysymyksiä. Mulla on äh, Kela sellaisesta kysynnän ja tarjonnan avoimesta tietokannasta, semmoinen niin kuin, tavalla, joka kelaisi jakamistalouden kokonaan uudelleen, joka mun pitäisi, pitäisi olla valtionpalvelu. Mulla on se yksi tarra, jota, josta me juteltiin tuossa, jos lukee, että miksi ukko.fi on firma eikä valtionpalvelu. Miksi meidän, että silloin, kun mulla on kaikista raskaita elämässä ja mä pelkään, että mistä mä maksan vuokran, niin mun elämässä vaikeimpia asioita on ne, että Kelan järjestelmä ei toimi. Mm. Niin. Niin kuin, että me ollaan vaan, niin kuin, että meillä ei ole vaan sitä tiettyä kulmaa siellä, missä niitä asioita tehdään uusiksi. Mä menin 2018, mm. mä soitin verotuksen kehitysjohtajalle ja mä sanoin, että mulla on vähän kysyttävää, saanko mä tulla käymään. Sitten sanoi, tuu. Mä menin verotuksen kehitysjohtajan luo, sitten mä juttelin kolme tuntia sen kanssa. Sitten rapsutti päätä ja sanoi, että hyviä kysymyksiä kyllä. Että ongelma on nyt vaan tässä se, että mä voin tehdä vaan niitä asioita, mitä niin eduskunta osaa multa pyytää. Me juttelen hmm. tämän kanssa. Sitten se lähetti mut valtionvarainministeriön digikehitysjohtajan luosta. Mä juttelin sen kanssa kaksi tuntia, sitten se katsoi pääkälä, että vau, wow, sun pitää tavata tämä, tämä ja tämä ihminen. Mä kävin neljän kuukauden aikana 19 ihmisestä, ihmistä valtionhallinnosta, eri ministeriöistä, TE-keskuksesta, rast. Valtionvarainministeriöstä kansanedustajia, erilaisten lautakuntien puheenjohtajia. Mä kävin vaan tapaamassa kaikki mahdolliset ihmiset, että mik, miksi me ei tehdä mitään. Mitä tapahtui? Öö, – Nyt mä tiedän enemmän, miksi me ei tehdä mitään. – Mutta mitä ei tapahtunut? – Mitä ei tapahtunut? Mulla oli yksi jäbä, joka sanoi, että mä oon valtion virkamies. nämä asiat, mistä sä puhut, jos sä selvität minkä tahansa reitin, että kelle sun pitää puhua, niin mä oon se ihminen, kelle sun pitää puhua. Mä ostan sun ideat, mä pidän siitä, mitä sä ajattelet, mä en voi auttaa sua millään tavalla ja mä toivon, että sä pidät meteliä tästä asiasta. Mä itseni ja niin yhteisöni puolesta toivon, että sä pidät meteliä näistä asioista. – Mikä se voi voinut tehdä sille? Sen duunin niin yksinkertaistus on TE-keskus, joka tekee työmarkkinatori nimistä palvelua, mm. jossa jaetaan duuneja jenkin. Niin, annetaan hakea Kuinka monta ihmistä te tiedätte teidän ympäristössä, joka ei halua mennä kellekään duuniin, mutta se haluaa tehdä duuneja? Se haluaa ottaa valokuvia tai se haluaa järjestää jonkun tapahtuman tai se haluaa tehdä erilaisia mm. asioita, mutta se ei halua mennä kellekään duuniin. Se TE-keskuksen koneisto ei ota sellaisia ihmisiä millään tavalla huomioon. Mm. Sitten mä kysyin niiltä, että, miksi tää, tai niin kuin, että mikä tämän suhde on ihmisiä, jotka haluaa tehdä töitä, mutta ei halua mennä duunin. Ne ei ensin ymmärtänyt sitä kysymystä. Ja sitten ne sanoivat, että meidän duuni menee hallitusohjelman mukaan. Ja hallitusohjelmassa sanotaan, että me halutaan 60 000 uutta työpaikkaa, ja no ei ole uusia työpaikkoja. Et uudet työpaikat on niitä, jotka syntyy firmoissa, kun sinne palkataan ihmisiä, ei ne tyypit, jotka tekee yhtäkkiä kuudella tonnilla kuukaudessa erilaisia keikkoja kun ne on kiinnostunut asioista ja hyviä mm. niin Vaikka ne tekisivät samoja asioita. Vaikka jo. ne tekin samoja asioita, niin ne ei mene kellekään <suh> duu, niin ne ei näy siinä Excelissä. Mm. Niin right. tämä on se, minkä takia ne ihmiset sanoo, että mä, en, että mä, oon se ihminen, kelle sun pitää puhua ja mä en voi auttaa sua. Niiden työn ohjeet tulee sieltä, minne mä yritän päästä nyt, jotta niistä mm. niissä työn ohjeissa olisi jotain järkeä. Mä sanon, mm. politics on kyllä different game. Luuletko, <laughs> et että sä pystyt sit, kun sä pääset sinne, niin vaikuttamaan siihen? mihin mä pystyn vaikuttamaan, on se, että mä pystyn kansanedustajana tekemään esimerkiksi lehdistötiedotteita ja sanon, että hei, mä oon yksi kansanedustajista ja mä oon sitä mieltä, että tässä ei ole hirveästi järkeä. Niin kuin, että se on asia, johon mä varmasti pystyn. Ja sitten on asioita, joihin, joita mä ehkä pystyn mä oon tehnyt kuusi, seitsemän, kahdeksan vuotta sitten podcastin, jossa oli silloiset kansanedustajat Li Andersson ja Antero Vartia, ja me tehtiin työn tulevaisuudesta, ja sen lopussa mä kysyin niiltä, että miksi ukko.fi on yritys eikä valtion palvelu. Sitten ne katsoivat molemmat pääkallellaan ja sanoi, että vittu, mitä hyvä kysymys. That's it. Ei se ole kansanedustajan tehtävä, ei ole kyseenalaista, että miksi ukko.fi on yritys niiden tehtävä on kyseenalaistaa, miten meidän puolue tai minä pärjätään seuraavissa vaaleissa. Mä vähän kärjistän, tai mä kärjistän mm -hmm. aika paljon, mutta niin kuin Mm. You get my point. Enkä mä sano, että kaikki kansanedustajat on vaan siellä, että ne hankkii henkilökohtaisesti menestystä. Siellä on vitun jaloista ja kauniista ja inhimillisistä lähtö niin kuin lähtökohdista olevia ihmisiä, mutta se järjestelmä on rakennettu siihen. Mm. Että se on keskenään kilpailevien joukkueiden jatkuva kilpailu, ja sitten se vaan vaatii sulta sitä, että sun duuni on menestyys siinä kilpailussa. Mm ja sit siihen jää niinku muita asioita mm. jalkoihin. Toi voi olla myös aika raskasta olla sit siellä mm. se keskustelun käynnistä niin aina. Joka, niin miten sä oot valmistautunut siihen? Mä treenoistan jonkun päivän. se, sano se. Ei, mutta tietyllä tavalla mulla, mä koen, että mä oon jossain määrin henkisesti siellä jo. Mm. Että mä oon niinku huutamassa maailmassa asioita, joita, mikä ei ketään kiinnosta. Tietyllä tavalla. Niin kuin että... että jos ajatellaan jotain sosiaalisen median suosiota tai tietyllä tavalla saavuttavuutta tai jotain semmoisia asioita, niin mä en todellakaan tee fiksuimpia niin kuin valintoja mun, vaikka sisältöjen kanssa. Mm. Et mä teen tosi tietyllä tavalla tylsiä, hitaita, pitkiä sisältöjä puhumalla asioista, joista mun mielestä pitäisi puhua enemmän. Niin, niin kuin, Mä oon jotenkin niin kuin tällä tavalla kolikkoni niin heittänyt jo. <tii> Tämä nyt on, mitä on. Mutta että siellä kansanedustajajutussa, niin pelkästään se, että se olisi niin ääni, jota me en siellä tällä hetkellä näe, niin musta tuntuu, että se inspiroi mua niin paljon, että se niin tuottaisi silleen merkityksellistä. Plus lisäksi mä haluaisin kansanedustajana jatkaa samalla tahdilla kerran viikossa tehdä vlogeja. Niin sekin on mun mielestä semmoinen ulos, jota ei ole hirveästi ollut, että niin kuin kansanedustajat mm. mitä se duuni on. <tii> ja, ja niin kuin, mitä se käytännössä on. Sebastian Tynkkynen tekee vähän jotain sinne päin, mutta et sitten et silloin taas, niinku, että on paljon meitä, joita ei kiinnosta sen sisällöt siksi, koska meitä ahistaa sen meininki. Mutta se tekee jonkun verran sitä, ehkä vähän erilailla lailla niinku, populistisemmasta kulmasta, mutta se jossain määrin avaa sitä päätöksentekoa. Ja. Voi kiinnostaa Karli se, kun musta tuntuu, että mulla on käynyt ainakin silleen, että politiikka on alkanut muovasti kiinnostaa vanhemmiten. Silloin kun mä olin nuori, mä en tiedä, onko teillä ollut sama, mutta sillä, että politiikka oli vaan semmoista jotain jotenkin tosi vaikeasti ymmärrettävää, ehkä vähän tylsää, leipääntynyt, jotain sellaista, mikä oli vaan semmoinen setien juttu. Joo, mä en siis just mitä fajat puhuu keskenään. Niin, Juuri näin, mistä faijat puhuu keskenään. Niin miten, tota, miten sä näet, että politiikasta voisi tehdä kiinnostavampaa, mahdollisesti ehkä nuorimmille ja ehkä sille jopa ymmärrettävämpää? Ja sille, koska mulla on vähän politiikasta myös vähän vähän polarisoiva niin kuin kuva, mm. että se on joko tämä tai toi ja kaikki, mikä siinä välissä on, niin sekin on sille tietyllä tavalla polarisoivaa, niin miten tämän kaiken voisi tehdä sille vähän ymmärrettävämmäksi ja helpommin lähestyttäväksi? Mä oon tehnyt niin saatana hyvin vaalitarroja, että mä voin koko ajan ottaa sieltä, mutta siellä on yksi, jossa lukee, että meillä on enemmän yhteistä kuin mitä politiikka antaa ymmärtää. Se on mun mielestä siinä ytimessä tietyllä tavalla. Politiikka järjestelmänä perustuu eroavuuksien vahvistamiseen. Mitä tuohon tietyllä tavalla kiinnostavuuteen tai siihen osallisuuden halukkuuteen tehdään, että jos riisutaan politiikasta kaikki se paska ja se krumeluuri pois ja kysytään, mistä siinä on kysymys, niin sehän on ainoa järjestelmä, joka me ollaan rakennettu siksi, että se auttaisi meitä suunnittelemaan ja kehittämään sitä, millainen se maailma on, missä me eletään. Ja jos me saadaan vietyä sen niin perusasioille, niin sitten se on aika sellainen asia, että sen pitäisi kiinnostaa about jokaista. Et jos me mietitään esimerkiksi sitä, että Otetaan tämmöinen niin vitun vaikea ja populistisen helppo niin kuin, esimerkki, Roadman. Joku 17-vuotias jätkä jostain pikkiksestä, ja niin tietyllä tavalla vaihtoehdot, joita maailma tarjoaa sille, maailma, mikä silloin himas, maailma, mikä silloin on koulussa, niin kuin, maailma, mihin se osallistuu, niin se tuntuu vitun tuskaselta ja monimutkaiselta ja sotkuiselta, että se ei tunne osallisuutta siihen maailmaan, se ei näe mitään... Tss, niin kuin, sillä ei ole enää edes mitään syytä osallistua siihen ympäröivään maailmaan, koska se tuntuu niin selkeältä, että mitään mitä sanoa ei ole millään mitään väliä minkään asian kanssa. Ja se johtuu siitä, että meidän polku siitä, niin kuin tietyllä tavalla siitä sanotaan vaikka, en mä tiedä, jostain junnusta tai ihan sama meistä, meistä matka siihen pisteeseen, kun päätös tehdään, niin se on niin pitkä. Niin kuin tietyllä tavalla tuolla on jossain joku tyyppi, joka jo sen työn kuvan vuoksi se, niin kuin, ei enää oikein edes näytä, tai niin kuin, ne ei käyttäydy niin kuin ihmiset, ne käyttäytyy mm. niin kuin poliitikot. Mm. Se on tietyllä tavalla rooli, jota mm. sä pelaat ja niin kuin tietyllä tavalla käyttäydyt, niin se on niin erkaantunut meistä, ja sitten tähän liittyy mun mielestä samaan myös se, että me äänestetään kerran neljäs vuodessa, me heitetään niin lappu jonnekin koriin ja sitten sieltä katsotaan, kuka pääsee. Ja sitten sen neljän vuoden aikana me ei voida tehdä sille asialle mitään. Ja sitten jos katsotaan vaikka Trump, Jytky, Brexit, ne kaikki on ollut sellaisia, joissa ehkä jopa tärkeämpää kuin se, mitä äänestetään, on ollut se, mitä vastaan äänestetään. Mm. Mä haluan sanoa, että mä en dikkaa tästä järjestelmästä. Mitä mä voin tehdä? Tuolla on noin yhä tyypit, jotka huutelee hävyttömyyksiin. Noilla on hyvä meininki. Mä kerron, että mä oon samalla lailla kriittinen tätä systeemikohtaa. Niin se, mikä siinä on, että me ei olla vastuussa niistä päätöksistä, mitä me äänestetään. Britanniassa Brexittiä katuvien ihmisten määrä ylitti yli puolet silleen pari viikkoa Brexitin jälkeen. Mm. Että meillä on mahdollisuus, että ainoa mitä meille jää, että se kone on niin vitun iso ja monimutkainen, ja me koetaan niin vähän osallisuutta siitä, että ainoa niin kuin järkevä vaihtoehto, miten me voidaan osallistua siihen koneeseen, ottaa jakoa vain ja heittää siinä hammasrattaiden väliin. Se on niin kuin ainoa tapa, jolla me voidaan kokea, että meillä on jotain niin kuin valtaa tai osallisuutta siinä asiassa. Niin. Se, että meitä ei ole junnuna ketään ja niin kuin tietyllä tavalla edelleen tänäkään päivänä kiinnostanut politiikka, niin ainoa, mitä mä oon keksinyt toistaiseksi, miten sitä voidaan muuttaa, on se, että me lyhennetään sitä lankaa sen välillä. Että mä haluan nähdä maailman, jossa se roadman voi kertoa maailmalle, mikä sitä vituttaa ja se voi nähdä, että on ihmisiä, joita kiinnostaa. Että on poliittinen järjestelmä, joka on huolissaan sen ihmisen hyvinvoinnista ja sanoo, että aa, toi on todellinen ongelma. Että mä näen, mistä sä tuut. Mä näen, miten hankala sun on nähdä, mitä järkeä sun olisi mennä amikseen. Niin kuin, että, ja kun se kaikki on mahdollista, että meillä on se 1906 rakennettu systeemi, jossa yksi ihminen puhuu, 199 ihmistä kuuntelee, sitten meillä on Reddit. Tai sitten mm. meillä on kaikki niin kuin, mm. up, Että meillä on niin kuin, mahdollisuuksia niin kuin, ottaa sille miljoona niin kuin, ääntä yhtä aikaa ja tehdä järkeä sanoa, että miljoona ihmistä sanoo mielipiteensä yhtä aikaa, ja silti me voidaan sanoa, mitä mieltä ne oli asioista. Niin kaikki toi, että, niin kuin tavalla, että me voitaisiin vähentää sitä kuilua A, siihen osallisuuden, mutta myös siihen vastuullisuuteen, että tietyllä tavalla nyt se perussuomalaisia äänestävä voi vaan että mä en dikkaa muun värisistä mutta sen ei pidä kantaa vastuuta siitä, että, Aa, mutta, että, niin kuin, että me ollaan synnytetty niin vähän jengiä Suomessa viime vuosina, että jos se rikkaa niistä muun niin sitten täällä on vähän niin kuin huonot olot 30 vuoden päästä, että mitä niin kuin, mikä sun ratkaisu on. Me ei jouduta olla vastuussa niistä valinnoista, mitä me tehdään. Mm -hmm. niin Noin kaksi. Tietyllä tavalla jonkinlainen yhteys siihen koneeseen ja jonkinlainen vastuu niistä päätöksistä, mitä me tehdään. – Sinulla oli vielä <coughs> kysymyksiä. Niin, mulla oli, mutta sulla oli joku kysymys. Me voidaan mennä olisi. niin, siihen kohta. Oliko sulla politiikkaa vai mihin? <laughs> no, mulla oli sille. No, Koska... ehkä, mä mietin vaan sitä, että ootko miettinyt sitä, että kuinka monta ääntä tarvitset, että sä päästä? Joo, se on joku 5500. Okay. Niin viime vaaleissa vähiten äänillä päässyt vassari. meillähän on Joo. myös tämä niin vaalijärjestelmä, joka on tosi monimutkainen ja outo. Mutta jotain viiden ja kuuden välissä mä sanoisin. Jää Kuka? hallillinen jengi, pitäisi uskoa mua asioihin. No niin, mahtavaa. <laughs> – Ja uskoa varmasti. – Ehkä, mutta sitten uskoakseni järjestelmään niin paljon, että ne jaksaisi mennä äänestämään on toinen kysymys. Mm. – niin. No mm. parempi alkaa uskoa, koska maailma on aika rikki niin. tällä hetkellä. Niin. Katsoo ympärillä, mitä tapahtuu, mm. niin ei ihan hirveän hyvät näytä, vaikka on myös tietenkin hyviä asioita. Ainakin mä haluan ajatella niin. Mutta sä sanoisit semmoiseen kommenttiin, kuin aina jollain dinnerillä tulee sit se, että jos ei vaikka usko kapitalismiin, ja jotenkin haastaa sitä olemassa olevaa järjestelmää. Sitten tulee aina se kommentti jossain vaiheessa, no että kapitalismi on ainoa mahdollinen tapa, tai että no, mikä sun ratkaisu sitten on? Niin se tulee aina. Niin mikä se sun, onko sulla siihen joku hyvä vastaus? On, mutta tässä vaiheessa musta tuntuu, että meidän pitäisi aloittaa uusi jakso. Mm, ja okay. Ei, kun mä haluan vastata <totukai>, tähän, kai, mutta, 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 se pointti on se, niin kuin, että sama juttu demokratian kanssa, sama juttu kapitalismin kanssa. Meillä on sellainen mantra, jota me vaihdetaan, että joo, hmm, missä se oli? Fuck, sitten ole edes kauan niin joku tosissa tosissaan Winston Churchillia, joka sanoi 1960-luvulla, että joo, demokratiassa on virheensä, mutta se on paras, mitä on löydetty. Mun kysymys on, että milloin viimeksi etittiin. Mm. Sama juttu kapitalismin ja markkinatalouden kanssa. Me ollaan opetettu totuus, jossa me ajatellaan, on semmoinen keskustelu, jossa ajatellaan, että kaikki kapitalismi ja markkinatalouden kritiikki on kommunismia, ja sitten kysytään, että kuinka hyvin kommunismi on toiminut muualla. Kuuba, Pohjois-Korea, mm. Venäjä. A, ah, ne kaikki niin kuin kommunismin kokeilut on tehty aikana, jolloin oli pahvikortteja ja lokerikkoja. Jos joku puoluejohtaja halusi saada 150 miljoonaa, niin se otti pinkun papereita kukaan ei tiennyt, missä ne oli. Mm -hmm. Nyt meillä on avoimet lähdekoodit, meillä on lohkoketjut, meillä on, me voidaan rakentaa se kaikki uudelleen. Ja toisekseen, kuka sanoo, että ne on joko tai? Mä ajattelen, että tiettyjä asioita, mun mielestä moderni sosialismi, mä en ehkä... Niin kuin Mua ismit kiinnostaa yleisesti tosi vähän, mutta paremman sanan puutteessa puhutaan vaikka modernista sosialismista. Kysytään ensin, että mitä meidän kannattaa yhteisönä tehdä yhdessä, että jengillä olisi parhaat mahdolliset resurssit tehdä uusia asioita sen päälle. Mitä perustulo tarkoittaa, miten me pidetään mielenterveydestä huolta. 2020 meillä on niin paljon resursseja ja niin tehokkaat logistiset järjestelmät, että me voitaisiin nyt länsimaissa 30 vuoden sisään about kaikille ihmisille maailmassa sanoa, että älä huoli, sä huomennakin hengissä, sulla on safkaa, sulla on kattopään päällä. Me voidaan niin kuin luvata perustarpeet kaikille. Miltä maailma näyttäisi? Me voitaisiin olla ensimmäinen eläin koko niin kuin 5 miljardin vuoden historiassa, joka pystyy sanomaan itselleen, että sun niin kuin tavalla selviin jää, missä vietti on muuttunut tarpeettomaksi. Niin sitten se, että jos kapitalisti sanoo, että mm, se on paras mitä on, niin sitten mä kyllä sanon, että milloin viimeksi kokeiltiin. Et kyllä se on niin mun mielestä se perusajatus ja se, että mikä on se versio siitä, että jos kapitalismi on sitä, että kaikki laittaa niin kuin, häkkiin ja se, jolla eniten rahaa, saa parhaat aseet ja sitten tapellaan, niin kyllä mä luulen, että voi olla jotain muitakin versioita. Mm. Mm. – Kukaan viitsi. ei haasta. Ei, ei, ei. siis mu, niin kuin, kyllä se on ihan totta, että, että me ollaan, niin kuin, mun mielestä oli tosi hienosti asetettu toi, että milloin me ollaan viimeksi niin kuin, yritetty jotain mm. muuta, koska ei, ei munkaan, niin kuin, tai en mäkään muista, että mä olisin kuullut sellaista keskustelua, että, että milloin me ollaan niinku tai että mitä, mitä jos me yritettäisiin. Niin. Mitä jos on tärkein kysymys, mitä me jätetään kysymättä. Se. Ja sitten musta tuntuu, että me ollaan länsimaissa hyvinvoivissa valtioissa, me ollaan aika flekmaattisessa ja niin stagnaation tilassa. Mm. Et meillä on vähän uskon kriisi. Ainoa, mitä maailma tarjoaa, niin tietyllä tavalla tuu rikkaammaksi kuin sun naapuri. Mm. Että se on niin kuin silleen paras asia, mitä sä voit mm. tehdä. Ja sitten, niin että me ei oikein uskota mihinkään, me ei uskota demokratiaan. Me ei uskota niin kuin ehkä meidän kykyyn taistella ilmastonmuutosta vastaan. Me ollaan vaan silleen kyynistytty. Ja niin kuin, jos katsoo ihmiskunnan historiaa, niin meillä ei ole mun mielestä hirveästi syytä kyynistyä. Me ollaan keksitty aika vitun ihmeellisiä hmm. asioita. Mutta sitten jos taas mä mietin, <laughs> nyt mennään eri leveleille, mutta tästä tuleekin vähän pidempi jakso kohta. <laughs> Mut, tuota, mä mietin myös sitä, että sitten ne he ihmiset, jotka tavallaan omaa tietyllä tavalla eniten valtaa tässä maailmassa, niin eihän ne mielellään halua muuttaa Ei. niitä asioita, mm. mitkä jo pelaa tavallaan niiden pussiin. – Sen takia kansanedustajat harvemmin kritisoivat järjestelmää. Mm. Niiden mm. lähtöliksa on 6600, niillä on kolmen kuukauden kesälomat ja kahden kuukauden talvilomat. Se on hyvä duuni. – Ja mitäs ne eläkkeet? – Eläkkeet, mm. siinä on tehty vähän muutoksia, mutta aikaisemmin teit kaksi kautta putkeen, niin sulla on loppuelämän nee, yli neljä tonnia kuussa eläke. Mm. – wow. Mä en edes tiennyt. Joo, joo, joo. Tuolla on ihmisiä, jotka on ollut silleen kaksi kautta 20 vuotta sitten. Ne tienaa joku kuusi, en mä, on se enemmän kuin neljä tonnia, niin, mutta ne tienaa silleen hyvää liksaa joka kuukausi pelkästään sitä kansanedustajaeläkettä, niin se voi sen päälle tienata mitä vaan. Löysin pitää eh. hakea politiikkaa. Niin, – Voiko ne hakea vielä? Mä luulen, että yeah, kun Stadin vaalipiirissä jokainen puolue saa asettaa 23 ehdokasta, niin mä luulen, että sellaiset, joille ei ole listat täynnä, on Kristallipuolue. Mikä se on? Äh, The name says it all. Okay. Se on silleen kivi ja koskettelua. Ah, oh mikä se on niinku crystal, Ja kivi ja niinku crystal, crystal. No, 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 <laughs> se, on. se ei ole met crystal, yeah, vaan no, okay. se on niinku silleen hoitavat kristallit, joka yeah. jossakin määrin met kristallikin on. <laughs> Mutta tota, <laughs> sitten ehkä pirattipuolueella voi olla jotain paikkoja, libertaareilla, tai mikähän sen nimi on. Mutta on siellä verran muuta, muutama puolue, hmm. jossa voisi vielä päästä ehdolle. Okay, no ei tänä vuonna enää ehkä sitten. Mutta ehkä nyt politiikasta on puhuttu, mutta kun mennään kohti loppuun, niin minua kiinnostaa vielä tunteet, tai milloin teillä on haavoittuvaisin olo ja mistä asioista on vaikea puhua? <tuh> <tuh> Mulla on ollut viime aikoina mä oon on sen tietynlaisen tosi vahvan haavoittuneisuuden kanssa. Mulla on ollut rakkauskumppanin kanssa, me ollaan jouduttu käymään sille isoja tai saatu ehkä isoja keskusteluja liittyen tulevaisuuteen ja tarpeisiin ja haluihin ja niin semmoisiin poltteisiin. Niin mä oon huomannut hetket, jossa mä vaistoan, että musta lähtee joku energia, on se sitten etäisyyden energia tai varovaisuuden energia tai jotain muuta. Ja mä en täysin tiedä, mistä on kyse niin silloin, niin kuin, että mä tunnen asioita, jotka saa mut käyttäytymään asioita tavoilla, että mä en saa piirrettyä sitä koko polkua, mä en ymmärrä mitä tapahtuu, niin se on ollut mulle semmoinen niin kuumottava tai vähän niin haavoittavainen fiilis, että musta tuntuu vähän niin kuin mä kusettaisin joka johtuu vaan siitä, että mä en saa täysin kosketusta siihen, että miksi mä toimin. Niin kuin, että musta joku, vaikka, joku pelko puhuu mussa, ja sitten pelko tulee ulos, mutta mä en saa sitä niin kuin koko polkua auki. Okei, okay. pystytkö puhua siitä kuitenkin? Vai onko, liittyykö se tuohon vaikeaseen asiaan puhua myös, kommunikoida rakkaus? Välillä mä saan laitettua siitä, että hei, nyt mun suusta alkaa tulla vaan sanoja, mä en tiedä mihin ne vie, mutta on jotain, mistä mä haluan puhua. Hmm. Ja sitten hmm. yksi on semmoinen larppi, mitä me tehdään välillä, jossa toinen sanoo, että okei, nyt puhutaan silleen, että ihan sama mitä mä sanon, niin se ei tarkoita sitä, että me erotaan. Niin luodaan semmoinen niin tietyllä tavalla sellainen kehikko. Mm. Että vaan puhun nyt mun ajatuksia. Tämä ei tarkoita sitä, että mä haluan erota susta. Mä puhun ajatuksia, josta, jotka musta kumpuaa tai jotka mua hämmentää. Ja niin sellainen. Että se on vähän niin kuin larppi tai semmoinen niin tietyllä tavalla no, rooli. Tuleeko noin vaan niin sillään, siinä hetkessä vai oletko se miettinyt kirjoittanut ne vai onko se vaan semmoinen niin tunteen purkaus? Kirjoittamisesta. Mä alkanut kirjoittaa aamusivuja. – Joo, mä on. herään, mä laitan kahvitippuja. Se kir... – Se on magellinen, mä kirjoitin oska. aikaisemmin kanssa, Joo. se on hyvä. – Mutta tota, nyt ne on ollut ehkä vaan semmoiset, että oltu samassa tilassa, ja sitten oli joku hiljaisuuden taso. Että voidaan tehdä asioita, voidaan puhua asioita, mutta joku kohta, jossa on semmoinen niin hiljaisuuden taso, niin sitten kun se... Niin kuin R syntyy tarpeeksi, niin sitten hakee jotenkin niin se mahdollisuuden alkaa purkamaan. Että mä en dikkaa tästä hiljaisuudesta. Että mä en välttämättä edes tiedä, mistä mä alan puhumaan, mutta mä haluan vaan nyt puhua siitä, että me saataisiin toi kohta johonkin muuhun muotoon. Joo, joo. Miten Asim ja se oli se oli haavoittuvainen fiilis, milloin hmm. on viimeksi ollaan? Hmm. Tai haavoittuvaisin, milloin sä oot? Ja, ja mistä asioista sun on vaikea puhua? Monist. <laughs> hmm. Kyllä mä koen, että mä oon ollut ehkä haavoittuvaisimmillani viime aikoinen sellaisissa tilanteissa, missä mä oon joutunut sillä, ehkä katsoa itteni peilistä alas sillä, että, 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 että et, sä, sä, oikeasti ollut toi jäbä. Hmm. Kyllä ehkä se on niin kuin... Ollut mulla sellainen niin kuin haavoittuvaisuuden hetki, että mä oon niin reflektoinut jotain asioita taaksepäin itsessäni, mutta myös silleen, että esimerkiksi tänään terapias, kun mä kävin aamulla, näin sitten psykiatriassa Belaus, niin me tosi paljon niin kuin, se oli tosi ihanaa, koska mä, me oltiin siellä, me istuttiin ja sitten se teki niin loogisia ratoja jotenkin mun menneisyyden ja nykyisyyden hmm. välillä, mistä mulle tuli semmoinen fiilis, että okei. Okay, että et, mä, oon, mä oon voinut tapahtua joku asia syystä X, Y, Z, mutta sitten se onkin ollut syystä A, B, mm. mm -hmm. Ja et, siinä on joku yhteys, että et niinku ymmärtää sen, pysty uh, niinku, et pystyy niinku yhdistämään niitä pisteitä. Mm -hmm. Koska silloin, kun mä välillä katsoin itteni ja mä mietin tota asiaa, niin mä en silleen ymmärrä, koska mä en, niinku, mä en hiffaa. Mm -hmm. silleen, se on aika pelottavaa, että niinku ymmärrä joita toi, asioita. Toi on usein asia, joka olen niin mä oon huomannut, että se, että uskaltaa puhua jostain, niin se palkinto on monet, monesti se, että HIFFAA asioita uudella tavalla. Mm. Just toi tuo niin XYZ, mm. ABC, että sulla on niin kuin vaikea olo tai kompleksinen suhde johonkin asiaan, kun sä et ymmärrä sitä, ja sitten kun sä puhut sen ääneen, niin joko sen, sä itse tai joku muu mm. pystyy piirtämään mm. sinne jonkun punaisen langan, mm. ja sitten se niin palkitsee. Jep. Jari voi sanoa siinä sun jaksossa 2016, <laughs> kadenmaailmassa, että Haavo haavoittuvaisuuden alueella jaetaan elämän kaikki palkinnot. Haa, fresh. Mm. Mm. Miten nämä Missä sulle jaetaan sit, palkintoja? Mulla mul on paksu, mä pikibäkkä. mä olin eilen terapiassa ja mulla mul, mul kävi tämä sama. Mä puhuin tietyistä asioista yz ja sitten mä sain niinku, se terapia. Terapeutti oival tavallaan, tai sen niinku, kommenttien avulla me oivallettiin, niinku, että et se johtuu syystä AB. Mm. Ja sitten mä menin kotiin, kerroin mun kumppanille tän, koska se liittyy niinku, tietyllä tapaa siihen, että, että kun mä yritin tehdä metatyötä tai muuta joissain hetkissä, mutta sitten meidän työ on myös hyvin hektistä ja sieltä tulee tietyllä tavalla tosi paljon, tai meillä on tosi paljon myös stressiä, niin aina ei ole oikea hetki sille, kun mä pyrin tekemään sitä meidän työtä. Ja sitten jos mun kumppani on silleen, että ei nyt, että sä haluaisit myöhemmin puhua siitä, niin sitten mä otin sen jotenkin tosi niin Mulla tuli sellainen olo, että mä niin kuin, ää, Mua ei arvostettu, hmm. mutta ei se johtunut siitä, tai että ei, mutta ei se ollut niin kuin hänen syytä, vaan se oli mun niin kuin lapsuudessa koettujen asioiden hmm. syy, hmm. että mä koin semmoista oloa, että mua ei arvostettu. Toi on yksi asia, jota mietin tosi paljon just esimerkiksi liittyen näihin, että on asia, josta mä en haluan puhua, mutta tämä ei ole vielä nyt oikea hetki tai jotain. Niin mä koen, ja mä oon miettinyt tätä tosi paljon viime aikoina, että meidän sisälle on koodattu semmoinen luulo, että asioilla on deadlineit, mm. vaikka tosi usein niille ei ole. Liittyen varsinkin just emotioihin, parisuhteeseen mm. ja kaikkiin tällaisiin. Asioille kyllä tulee sit se oikea tapa puhua. Ja monesti, jos sä tiedät, että on väärä hetki ottaa asia puheeksi, niin se voi olla vaan tuhoisampaa, vaikka mm. se kuinka puhuisit hyvästä paikasta, mutta se hetki on vaan väärä. Mutta just se, että, niinku, että mä olen sanonut varmaan 50 kertaa viimeisen vuoden aikana jollekin mun ystävälle, joka on kysynyt tai on, ollaan juteltu jostain asiasta, niin sitten mä oon päässyt sanomaan, että sä, tai niinku huomaat, sä, että tuolla asialla ei ole deadlinea. Mm. Et ei sun tarvitse tietää ei tarvitse olla vastaus tähän asiaan. Että sä tiedostat nyt kysymyksen, mutta sulla ei tarvitse olla vastausta, että anna aikaa. Hmm. Eikä aina tarvitse olla rationaalinen. Niin. Myöskään. Hmm. Välttämättä ei vastauksia. Joo, meillä alkaa aika loppua täällä studiossa. Niin tota. Voitko sä <laughs> tää myös sanoa? Tää... Ai niin, totta. Mä olen... yritin painaa. <laughs> joo, joo, kelaa mikä jätkä. <laughs> ja haluatko kuulla? Totta kai mä haluan kuulla. Jatka, mä koen silleen, että mulla on ollut aikaisemmin vaikeat puhua asioista. Ja sitten tämän meidän jutun myötä on helpottunut. Mä oon puh puhunut tosi haavoittuvaisesti niistä asioista, mitkä on mulle vaikeita. Alkoholit, ongelmat ja seksuaalisuus ja muut. Nyt mä oon silleen suju, että mä pystyn puhumaan niistä oikeastaan missä vaan periaatteessa tosi avoimesti. Mm. Mutta kyllä mä huomaan, että kyllä mulla on silleen, niinku, että jos mulla on jotain vaikeita asioita, niinku, että se tavallaan, että mä pystyn näyttää tai puhua, mutta se mitä mä haluan jakaa, niin siinä on oikeasti ero tavallaan. Että on silti vaikea puhua, vaikka jos on taloushuolia tai niinku, Parisuhteessa huoli, niin ne on vielä semmoiset, mä huomaan, että mä pidän niitä mm -hmm. itselläni myös. Ja mä haluan myös kiittää, että sä oot puhunut tosi avoimesti siis niin tosi. sun jutuista täällä ja aikaisemmin mm -hmm. joku mä oon kuunnellut, koska se on antanut mulle tilaa hmm, ja myös yes. ehkä vienyt kohti sitä päätöstä, että on halunnut itsekin. Mulla on siis asiat ihan hyviä. Mulla on itse asiassa nyt asiat oikeasti musta tuntuu niin kuin paremmin kuin pitkään aikaa ja silleen valosaa, koska on myös ollut viime vuosi tosi haastava ja näin, niin sitten ei myöskään aina halua mennä sinne ihan syvään kuoppaan, mutta kyllä mä silleen olen myös valmis jakaa asioita. Mm. Mutta joo, supersiisti kuulla, koska se on ollut yksi isoimmista syistä tämän niin kuin maailmaan osallistumisen lisäksi, on ollut vaan se niin kuin tietyllä tavalla yhteisöllinen elementti, että jos mä vaan puhun mun asioista, se on ihan sama, saako joku siitä mitään, mutta jos jollakin on semmoinen fiilis, että toi voi puhua näistä asioista, mäkin voin puhua näistä asioista mm. itselleni tai ympäristölle, niin mm. sit mä oon, my work here is done, että se niin kuin tuntuu tosi merkitykselliseltä. kiitos, ja viimeinen kysymys, mikä on sulle pyhää? elämä öö, on semmoinen, niin kuin, joka on mulle tosi tosi selkeä. Öö, niin kuin, siis asia, jota me mun mielestä ihmetellään liian harvoin, on se, että 4,6 miljardia vuotta sitten jossain tuolla, jossain meren pohjamme myös alko tapahtua jotain, joku niin kuin, Asia meni toiseen suuntaan ja sitten se oli 4,5 miljoonaa vuotta vaan sellainen, mitä se ensimmäinen Nixahdus oli ja sitten se alkoi tekemään erilaisia versioita, sitten se alkoi tekee virheitä, sitten se, virheit. sit se niinku oppi lisääntymään, sitten se oppi alkaa niinku varjoitumaan, tekemään enemmän ja enemmän virheitä, sitten ne virheet pärjäs eri tavoilla, sitten tuli papajat ja papukaijat ja mangot ja mangustit ja sitten tuli kilpikonnia ja ihmisiä ja saniaisia, niin vittu hirveä varjanssi kaikkea. Ja ne kaikki on samasta lähteestä ne kaikki on sukulaisia keskenään, ne kaikki on lähtenyt siitä samasta jutusta ja sitten mulle selkeämpänä siinä näkyy, että jos katsotaan evoluutiota ja niin kuin elämän historiaa maapallolla, pallolla, niin sitten selkeästi sillä näyttää olevan vain yksi funktio, joka on tutkia, että mikä kaikki on mahdollista. Se vaan kokeilee erilaisia asioita ja sitten selvittää, että mikä kaikki on mahdollista. Niin sitten se on tuottanut mulle selvän käsityksen siitä, että aina nykyään, jos kysytään, mikä on elämän tarkoitus, niin sitten mulla tulee vaan saman tien, että kokeilla, mikä kaikki on mahdollista. Ja sitten se on semmoinen, mihin mä niinku uskon tosi, tosi vahvasti. Ja siinä on mun mielestä järki. Se ei ole egoistinen tai itsekäs ajatus. Se osallistuu yhteiseen niinku kollektiiviseen toimintaan. Se esittää ehdotuksia, se on utelias, kokeilee, hyväksyy virheet, bla bla bla. Niin se tuntuu vähän niin kuin tietyllä tavalla niinku sisältävän kaiken. Niin sitten, niin, elämään mm. mä uskon. Se on varmaan niinku se lyhyt. Kokeilla, mikä kaikki on mahdollista toi, toi oli menossa semmoisiin fääreihin, että meitä aivot mennessä räjähtää. <coughs> <coughs> Mutta sitten kun se tuli talas sieltä, niin mä älysin, että hei, et, kyllä tässä oli järkeä. Mutta jos sä kelaat sitä, niin että tuolla on niin joku joku erilaista matoa, mm. jotka pystyy tekemään erilaisia asioita. Jotkut loistaa pimeässä. Toi on kyllä sairas. Jotkut kalatkin lentää. Niin, ja sitten on kalo, jolla on lukulamppu. Niin, <coughs> jotka ei tarvitse silmällä se. <coughs> niin, mutta kelaa, että on kala, jolla on lukulamppu. Mm. silloin on messissä semmoinen sauva, jonka päässä on lamppu. <coughs> It's fucking crazy. Mä luulen, että tässä vaiheessa... Mm. Kiitos tosi paljon, Kanada, tästä ihan Kiitos. mahtavasta keskustelusta. Hei, tämä on long time in the making. Mä oon niin kuin siis, Siis jos mä oon jossain podcastissa halunnut olla vieraan, niin kyllä se on ollut Oi, kiitos, ai, tosi ai, ai, ai. kiitos Karle. Tää on kunnia tuli. meille, että sä oot tullut meille vieraan. Tämä oli, tā oli ja ihanaa ja isot tsempit sulle siihen kampikseen nyt, ja toivottavasti pääset, ja jokainen, joka kuuntelee, niin tota, äänestäkää, jos resonoi Karle jutut, ja tota, sulla on vaali, kahvila tuolla. Silta. Ja sit, jos ei re resonoi mun jutut, niin äänestäkää kuuluva naista. Mm. Kiitos. Kiitos. Ehdottomasti. Mm. Hei, ota meidän... IG-seuranta, jos et seuraa vielä, kuuntele tämä jakso myös Spotifysta tai tsekkaa se YouTubessa. Ja mun mielestä pystymme pystyy myös seuraamaan nykyään näitä. Mm. Eikö niitä aina pystyy? Pystyy, joo. joo. seuraa meidät myös siellä. Mulla on 4000 seuraajaa Spotify. Uh, meillä, on... <laughs> meillä on vielä tekemistä. Meillä on vielä tekemistä. <laughs> Tässä tuli näköjään muutenkin TikTokki. Tämä meni tun, alle tunti 30. Niin, niin jos totu... päästettäisiin totu... vain tasasta white noiseen viisi minuuttia, niin päästä puoleen <laughs> Iso kiitos, Karlo. Hei, kiitos. Kiitos. kiitos